Ai niin, pitäis mun ottaa sulle sieltä se. Niin uskalletaanko me olla täällä vai mennäs me tuolla riihin? Ollaan nyt tässä nyt ollaan. Ollaan tässä. Ollaan nyt tässä. Ollaan nyt tässä sitten. Meni mitä täällä. Vittu muistaakohan tästä mitään? Tästä rupee olemaan pari viikkoa vissiin kun ollaan pelattu jo. Joo, vähän. Voi olla vähän niin. Kääntäis nyt suurimman osan asioista. Se tuu sit mieleen. Mä en muista yhtään, että mihin tää jäi. Tää äänet aivan saatana kovalla. Jep. Just mä kuuntelin aivan vitun kovalla. Mä on täysin. Hän on helvetin kiva. Mä kuuntelin, että on muuten aika vitun kovalla. Mä käyn hakee kahvia. Joo. We know a little more about the crime scene now. So, what do you think? Was Freya stabbed by her own painting? Hetkinen, eiks me tää viimeksi tehty jo? Mitäs helvettiä, mun mielestä on viimeksi tehty jotain. Painted ink grip Peter. Paint from paintboard. Jaaha. Eiks me tää viimeksi tehty jo? Was Freya stabbed by a knife? Kuka oli vittu Freya vittu? No se on se, joka tapettu. Joo. Why was there blood on the Niin, no, painting? Eiks me tehty tää viimeksi? Niin. Eikö se tolleen? Niin, tuo oli se höyhen, sen linnun höyhen, mitä toi... Sitten tossa... The painted ink dip feather was designed to match paint from the paint pot to resemble a bloody knife. Nope. Nope, okei, eli ei. Niin, meneekö toi nyt eka paint from the paint? Joo, mä just katon, Paint että pot, was used to joo. paint the red tip off. Onko se niinku tää? Joo. Paint from the paint pot was used to paint the red tip of the painted ink dip feather to resemble a bloody knife. Almost. Maybe just change one thing. Okei, yksi. No mitäs siellä vittu vikassa ruudussa? Niin joo. Joo, no toi on oikeesti, toi toinen rulla on väärin. Ainakin mä luulin. Joo, niin varmaan was designated to match the painting clip presentable. Eiks tää niinku vasti syy? Se Paint kuulostaa from the ainakin paint järkevää. pot was designed to match the painted ink dip feather to resemble a bloody knife. That's not right. Okei, se on se. Eli... Onko siitä replaystä? Niin, mut se sanoo, jos me laitetaan tää tähän... Niin se sanoo, Paint from the että... paint pot was used to paint the red tip Oh, of the yeah. painted ink dip feather to resemble a bloody knife. Almost. Niin, nyt se sanoo almost, eli se on tää on Okei. väärin tää viimeinen varmaan. Niin varmaan. To hide evidence se voi olla. No voihan se olla No, mut se. miten se piilottaa niinku...
paint from the paint pot was used to paint the red tip of the painted ink dip feather to hide the evidence. That's not right either. Okei. Mutta eihän noista vittu mikään oikein kuulosta. Vittu oikeat mun mielestä sitten. Niin. Onks tää nyt sitten... blood from the paint pot. Kato, niin joo, vittu, no niin joo, vittu. No hei vitsi, kun mä en tajunnut tota, no niin. Mäkin tulin vähän väärässä kohtaa, kun on laittanut tonne jotain, niin mä kiinnittänyt yhtään noin huomioon. I think you're right. I decided I'm disappointed we were late. I have a question. Why? Either it's a very strange coincidence, or Mun somebody mielestä me set it tehtiin tää jo. Somebody deliberately put blood in the Munkin vähän paint sellainen pot muista. and hid that feather after the crime. Koska mun mielestä nää kävi tänne. To distract us. Possibly. Well, Possibly. Flora's the only person who could have hidden the feather. Unless someone took it from her. Let's go over what we do know. The door was locked the whole time. It stayed locked until Fitz kicked it down. Normally, it can only be opened from the inside. Sut tulee tää häiriö, Said he kukaan couldn't see mikin kanssa. Freya from his telescope, but he did see Flora lying by the window. So whatever got Freya, got Flora too. Except Flora survived. Kuulostaa She didn't liikenteen get stabbed äänet like mun Freya. mikin kanssa. Hold on. If there was no knife, then what did stab Freya? It could be anything. It might not even be important. How is it not important? Right now, I'm less interested in the what and more interested in the how. The angle of Freya's wound suggests she was stabbed at a perfect right Kyllä angle. tää on nähty That is, from aikaisemminkin jo. directly in front of her. But she was standing right up by the canvas. Somehow, Freya ended up lying on her back, still perfectly in line with the painting. Maybe something went through it. Through the painting? Wouldn't that leave a hole? Okay, well, how about this? How do we know Freya was stabbed before she fell over? Maybe her being stabbed and her falling over are completely unrelated. Niin. Meiltä puuttuu toi todistus enää ainoastaan tuolta Fifiltä. Me tarvitaan varmaan, pitääkö me näyttää sille jotain. It's a garden, I think. We- Ready when you are. Kyllä. Mä enää muista mitä tätä pelata. Täältä vissiin. Jollain tavalla pitää saada täältä toi todistus. Jos me ollaan näytetty tällä. Me ollaan näytetty tälle, okei, eli sitä pitää saada jonkun, no okei, näillä on ihan näitä kaikki. What's wrong? Earmuffs do not go on statues. What a mess. Penelope should tidy up after herself. These weren't dropped by Penny. They were dropped by birds, I think. My argument stands. Niin sit täällä oli se vitun mathematics putsille. Ai niin oli joo. Mä en tiedä yhtään mihin se liittyy It vielä. makes them completely pointless, unless you wish to cut it down and sell it as a precious stone. It's not edible. Depends On what? on the structural integrity of your teeth. Me ei saada noilla siltä testamentoista. Meidän pitää jonkun toisen kautta niin. Kukas ton faija oli? Se oli toi Felix, eiks niin? Joo. Niin Tällä meillä on näytetty juuri mitään. The statue was up in the rooftop garden. Mietin kun loppujen Yes, mikäli it's been there a while. mitä. You can see the brass is slightly tarnished by the elements, but it's not too bad. Might be salvageable. Why would someone lock up a book like that? We think it's a secret diary. Aha! Teenagers are funny, aren't they? Aina nyt liittyis My daughter Fiona and her best friend.
They grow up so fast. Do you know why it's ripped like that? Ah, yes. I didn't even notice. No idea. Freya was quite the talent. She had a way of capturing the spirits of her subjects. Not in an evil way, in a good way. That's one of Freya's paintings, is it not? It's impressive, but a little miserable for my tastes. Ei saatana, pitääkään näyttää kaikki vaan käydä läpi, kun ei vie yhtään. Muista mitkään näistä nyt liittyy ylipäätänsä tuohon Fifiin. Ei No muista. toi Why liittyy. don't you ask Fiona about that one? Looks like her area of expertise. Now this is still in very good condition. Apart from the crack, of course. What about those shards on the inside of the horn? Looks like somebody broke a glass and was trying to conceal the evidence. Cunning. That looks like it might belong to Fitz. What's this all about? Some kind of rare jewel? I'm pretty sure the research is about a real insect. If it's made of gold, then it's made of gold. Where did you find that? It was in the library. Really? How odd. Is that a clue? Really? It might be. Oh dear. Do you know who this is? Not a clue. That looks like it might belong to Fitz. I've never seen that before. Looks valuable. It's unlike her to leave paint on the brush. I think we'll give her a pass, given the circumstances. Ah, yes. So we shall. Looks like Freya's paints. Do you know why the pots are cracked down one side? That's very odd. They're normally in excellent condition. You seem pretty sure about that. Niin toi pölli niitä maalle. Does Flora normally keep something in here? She must do, but I admit I've never managed to work out what. Why not just ask her? I feel like if somebody keeps something locked away in a ceramic egg, it's because they don't want to be asked about it. Rules to live by. That looks like it might belong to Poppy. Flora's quite fond of that old thing. It's in poor shape. Do you know what happened to it? Can't say I do. It would have been a beautiful painting. It's rather a shame Freya was unable to finish it. Nothing about it seems strange to you. Well, all these modern paintings are slightly strange, aren't they? The emotion of the piece taking over from, say, anatomical accuracy. What about the knife in Flora's hand? A knife? That's what you see? You don't? Well, as I was saying, Freya's artistic approach distorts certain shapes. Hard to say exactly what we're looking at. I'm as confused as you are. That looks like it might belong to Poppy. Rather ugly, isn't it, as far as statues go? Years of wind and rain have not been kind to it either. Do you know what it is? The creature, I mean. It's connected to the Remington family history in some way, but I can't recall. What's this? It's my case file. It's how I know what I'm supposed to be doing. You mean to say you're bound by the limits of what's written in this little document? Sounds dreadful. I find it comforting. Charming, isn't it? Yes. Built by the Remington family originally. Dear Flora's father and his associates. But now it's owned by you? By the fellow family? The Fellows and the Pointers have both come to claim a certain degree of ownership. And who named it Tangled Tower?
Flora chose the name. What does it mean? I think it was her intention that it mean nothing at all. Something of a fresh start. From what? This really isn't for me to say, but she had some kind of disagreement with her siblings. After they moved away, Flora changed the name of the house. I think perhaps she hoped it would make them feel unwelcome, yes, less likely to come back. That's kind of extreme. Yes, it is rather, isn't it? Jaahas. Mä on taas vielä tänne. Goodness me! These drawings are quite precious. I'm surprised Flora let you see them. What happened to the bird? Did it die? I don't know. Seems likely though, doesn't it? Jaha. Sitä on nyt kysytty kaikki. Eikä saatu sinne. Fiona on mitään. Sille mykälle näyttää. Voidaan katsoa. Ollaan. Otetaan. I like these drawings, Flora. Is there a reason why you wanted us to see them? No niin, sehän oli. Jaha. No ei näitä varmaan auta, kun käydä kaikki tsekkaamassa, että saa puuttuis meiltä joku puzzle, mitä me ollaan tehty? No ainakin se matematiikka putsle. Niin, mutta kun sitä ei mitään, mihin se voisi niinku tehdä ylipäätänsä, että se on vaan se... Ai niin. Ei saatana. Ei. En muista perkele yhtään vittua. Se linkupuslen vissiin saatiin läpi ainakin. Yes, very nice. Where is that bird of Flora's? It's been a while since I've seen it. Saatis me tehty se puzzle, mikä oli siinä Jordaniassa, missä oli niitä symboleja. Jordaniassa, missä oli symboleja. Niin, siinä vitun suihkulähteessä oli se perkeleen sammakko, missä oli... Joo, mutta se on varmaan, sitä ei pysty vissiin tekemään vieläkään. Kyllä, aika ottanut väärä, mistä se on tossa. It's a garden, I think. We could... Ready when you are. Mitä täks meinaat? I'm still not sure. Should we take another look? It doesn't seem the puzzle can be solved yet. Ja siinä sitten Let's... Tää liittyy jotenkin Remington-systeemiin. Niin, se sanoi jo, että se on joku niiden symboli. Hetkinen. Saisiko tuo Fitz jotenkin, kun eikö tuo Fitzi nyt liittynyt tuohon jotenkin, vai mites? Siis Fitzi ja toi Bobilla oli joku salasuhde juttu. Toi on se Fitzin muija. Jep. Toi on se etsivä etsii sitä saatanan kultaista Beatleä. Mikä vissi on halkassut noin systeemit sillä äänellä kai. No ei se varmaan auta kun käydä katsomaan. Mikäs se... Eikö siinä ole se joku näkymä, missä näkyy niitä, että Niin tässä on mitä muuta. me A little tiedetään chart and tai actually I have se... no idea what it's about. Ja niin se. Ja tässä on joku tällainen. Niin tässä oli näitä... Ei täällä on varmaan joku merkitys. Mut ne oli jossain muualla oli noita just noita kreikkalaisia kirjaimia oli kanssa. Joo, mutta näitä ei pysty niinku klikkailemaan mihinkään missään. Niin, oliko se siellä... On siellä Fiona huoneessa. Fiona huoneessa mun mielestä nää on, mutta Niin oliko siinä joku, että niitä pystyi klikkailemaan siellä? What do you make Not a whole lot. ei mun mielestä. Mä katon mitä kaikkea me ollaan tälle näytetty. Ei kaikki. No ei pelkkä. Joo, tää on. Me neither. Me 3. Sorry. That's quite sweet, really. Felix made that? Huh. No onneksi on lyhyitä It's kommentteja. Fifi and Freya. Don't you think Poppy should be in the photo too? Maybe, maybe not. She doesn't really like crowds.
2 people isn't a crowd. Right, but if she was in the photo, then it'd be 3. Checkmate. Freya's best work, in my opinion. Although, the photo doesn't carry the same energy as the real thing. What do you think it's a painting of? What do you mean? Like, what's the subject matter? What's that big red thing? Oh, I don't think it's that kind of painting. Niin, nyt mä vasta täysin, että nää on kuvia näistä asioista. Mä ajattelin, että täältä lähti tyhmä seikkailupeli, jos voit laittaa taskuun ihan mitä vaan. Someone doesn't want you to read Tietenkin that mitä book. tuo statua, niin totta kai se on pakko läpikuva siitä. Penelope knows about birds. You should ask her instead. Actually, I wanted to ask you about something. There's a plant mentioned on this page, see? Do you have any? In the greenhouse? No, I don't grow that anymore. I've tried, in the past. It's incredibly difficult, even for me. I could never get it to live more than a couple of weeks. What's with the broken glass? Jees. Pystyykää tuota Broken Glassia jotenkin takaisin käydä kyllä katsomaan. No, but I don't normally go into Fifi's room. That's not where we found it. Oh, I just thought it looks like it belongs to her. Jaa. We found these up in the rooftop garden. Do you know how long they've been there? No, could have been a long time. We don't ever really clear up the rooftop garden. Why not? Nature is unruly. In truth, it prefers to be left alone. Wait, those are mine, the earmuffs. They went missing about a week ago. What do you need earmuffs for? I use them for gardening sometimes. Why? You don't own a chainsaw, do you? No, I wear them while I'm gardening and it stops people from trying to talk to me. That's genius. Any idea who this is? No idea. Mä tiedän, että se on se Bobby. There's something off about this. What is it? Why don't you take another look at Flora's room? You think we missed a clue up there? Not exactly. Okei. Pitääkää siellä sit käydä tsekkaamassa. Paints are different to flowers. I'd say so, yeah. At any time, flowers can bloom with perfect, faultless colors. Red, blue, white. With paint, once you've tainted a color by mixing it with others, not even the most skilled painter can return it to its pure form. It's an egg with feet. It was locked, but we opened it, but it was empty. Fun story. That looks like it might belong to Poppy. That belongs to Poppy. So why is it up in Flora's tower? I'm not sure. What do you think that is in Flora's hand? I don't know. It does look like a knife, but Flora wasn't holding anything at all when I saw her after the murder. But there's something bothering me. Something else. What? When we went into Flora's room, she wasn't standing in this position. Well, she probably would have moved around a little bit by then. She wasn't standing at all. She was kneeling on the floor. How odd. That looks like it might belong to Poppy. It's of no interest to me, but I overheard Poppy and Freya talking about it once. What were they saying? They were arguing about something, but I can't remember the details. Penelope's 3 favorite birds. She's very protective over them. Are they, like, her pets? Do they have names? Oh, they have names. Penelope loves to name things. Do you remember what she named them? I do not. Did Freya draw these? Yeah. There's a note in the back, too. She was even closer to Flora than I realized. Semmoinen kiihdytys. Semmonen kiihdytys. Siitä ei saata taaskaan mitään irti. Se jostain sanoo jostain huoneesta. Niin Floran huoneesta, että käykää katsoa. Se sanoi, että se ei niinku kluu, mutta jotain sinne päin. Tästä ihan kiva, kun tässä lukisit, mikä on mikäkin huone. Niin se lukisin jossain toisessa näkyvässä näkyy.
Siinä oliko siinä evidence-systeemissä vai missä näkyy ne huoneet ja miten ne on liikkunut vai miten se... Pitikö näitä niinku avata? Ai niin, Flora's room. No niin, joo, se on iso tuoli vähän. Mitä oli Flora? Vittu kai musta ikinä näitä nimiä. Flora. Niin tuolla vintillä me käytiin kans jotain sekoa. Niin käytiin, joo, se on se crackki, mistä näkee tähän. Ai niin oli ja... Supposedly, Freya was working on the painting when she was killed. Looks like she was still holding her paintbrush and palette when she fell. Onko siitä perkele taulu vielä katsoa taulussa? Hei! Mitä? Meillähän on tää jo. Niin. Miksi tää antaa tän tälle uudestaan? Näitä itemeet pystyy vissiin tälleen. Voit sä niinku selaa näitä kaikki itemeet? Siis... Voitais tälleen tarkistellakin tälleen. Olette paret largest is a blob black in the middle. Pystytkö sitä taulua katsoa, että on sillä eikä jossain? Mitä tää vaan? Sitä taulun nästiskuussa ei vielä. Ai niin, joku sä et näe sitä. The unfinished portrait of Flora Feller. So, what? Freya was killed halfway through painting it. Looks that way. Enää voi vaan kattoo tuolla. Ai niin, ja tässä näkyy mitä me niinku tietää. Freya added the blood in paint to painting herself. Her red paint was swapped out with blood. Flora is not holding a knife, she's holding a red and white inklet bird feather. Niin ja noin mitä niinku tiedetään noista. Jep. No oli Felixin. Mutta toikin voi olla, että kun se sanoo ton, niin totta ei oo mitenkään skriptattu, että on voi sanoa, että on ihan milloin vaan. Niin. Tiedätkö? Mun mielestä me ollaan klikkaatu täältä niinku kaikki. A bunch of old books, Niin covered in varmaan dust now, ollaan, joo. but they look... Where's that light coming from? No, it's just daylight, I think. There's a decent gap between the... Mitä näkee tänne? Niin. Is that what I think it is? Mikähän merkitys tälläkin nyt sitten on? Se et ainakin joku on voinut nähdä täältä sen. Niin. Vittu. What is that? Not sure. Looks like it might attach. Tää on muuten perseestä. Nää on jostain syystä tullut takaisin. Näitä ei mun mielestä ennen pystynyt keräämään uusiksi näitä tavaroita. Meillä on nää kaikki. Niin. Jollain meidän pitäisi saada nyt toi... Täältä saada toi testimoni, mutta se on lukossa. Oliko tällä näitä? Chalkboard. Is this a library or a class? Ei tässäkin joku tämmönen. Mä en tiedä yhtään mihin tää pitäisi niinku yhdistää. Niin, no siellä on ne kreikkalaiset kirjaamisen on niinku lukuja, niin niistä ne jotenkin tehdään. Ehkä joo, mutta kun näitä ei voi mitään näistä voi interaktaa. Any idea what this means? Not a clue. Eli pitäisi olla joku semmonen puzzle, mitä pystyisi interaktaa, koska käyttää. I'm not sure I learned anything from that. Niin. Joo, no minäkään varmaan, ehkä se. Joo, ei saa tota. Ja tällä on näyttö kaikki. Ai niin joo, vitsi, kun tossa oli tääkin vielä, että näitä pystyy kysyä näistä henkilöistä. Name, Felix Fellow. Age, 53. Profession, none. Likes, collecting objects of negligible monetary value and assigning them Musta tuntuu, personal että täältä value. ollaan kyllä kysytty Dislikes, nää. the Tätä ei ollut inescapable näköä realities siinä. of human existence. Notes, Felix is my father and legal guardian. And, is he a good dad?
I have no point of comparison. But I would say no. No? Why not? You asked me a binary question. Do not get upset that I provided one of the two possible answers. What makes him a bad father, Fifi? He has trouble expressing his emotions, and something of a willful detachment from reality. Huh. Just like you, then. Grimoire. No. He is quite correct. Onko tossa... Pitääkö mä kysyä tästä Fifistä joltain, niin se voi avata ehkä sen, tiiäksä? Ehkä. Haluaisin täältä kysyä. Ollaan Näköjään. kaikki sitten läpi. Sieltä saatanaan ollaanko me siltä Hawksawilta kysytty. Niin siltä etsivältä. Juu. No käydään kysymässä. Hawksaw. No sieltähän puuttuu Fifi ja Felix. Considerably intelligent. The powers of observation are enviable, but she has no ambition. No focus. In her defense, she's still a teenager. Barely. Did you get anything useful out of him? Not sure. What about you? Nothing worth committing to paper. I think he knows more than he lets on. Probably. But talking with him is so tedious. Professor Pointer's a respectable astronomer. Keeps himself to himself. Ei tää ole ihan astromeri oikeesti. What? We were just surprised. That was the most polite you could have. Nyt on palkannut toi pointti. Ai kun niissä pointerihan oli niin palkannut. Siksi se heittikin ton jutun tohon, niin olikin. Niin joo, kun se oikeesti kiinnostuu siitä helvetin kova koppakuoriaista. Niin. Alkaa muistua mieleen noin. On kyllä semmosia pelejä, että edes pitää tollasia parin viikon taukoa, että muistais paremmin näitä. No täältä puuttuu Fifi kohdassa. Fifi doesn't like me. What did you do? I'm not sure. If you find out, maybe you can let me know. Olisikohan toi muuten avannut sen nyt? Felix is a Yeah. contradiction. His loyalties are placed firmly within the realm of materialism, money, property. But his ego relies on an entirely fraudulent self-image, don't you think? I was just about to say the same thing. Ei avannut mitään. Pointteri sä oot kysynyt siltä. Ei ole. Tietääksä, mulla oli vissiin ollut siellä. En tiedä, onko se mitään väliä. No, I tänään. imagine you don't visit the astronomy tower too often, do you? No, but I still see Pointer, sometimes. He's always curious about what I'm growing in the greenhouse. Asks me about the birds, too, and insects. He's pretty clued up on his evolutionary biology. I didn't think there was much overlap between astronomy and biology. Joo. Täällä. Between the lips a silver spoon, a story written all too soon. The chosen dwelling of her heart, unjustly chosen to depart. Lost your liberation lays in the center of a maze. Jaa. Niin, tää sanoo näet vitu Ridley, saatana. Foregone drifter, holding fast. Days as shadow seeker past. Is it bravery or surrender, accepting that your world will render nothing darker than the gloom some four walls make round a room? Feathers flashing in the light from a sunbeam gleaming bright. I shield my eyes and turn my head, but all at once I've been misled. Light is shining on the stage, but through the railings of a cage. Kaunista. Eavesdrop what the stars are saying.
earthly tether slowly fraying, floating helpless from the worst of jealous hunger, selfish thirst. Take a moment, kneel and meet the flowers growing at your feet. That's me. I'm on a list of murder suspects. Always thought that would be kind of cool, but it's just tedious. Falls a little short, doesn't it? No semmoista. Oh shit. Mitäs lintu muikki tietää? Näyttää, että tää on aika vahva jumipulla nyt käsillä tässä hommassa. Tää biisi on taikedeedinen täällä. She mostly ignores me, if I'm honest. How come? Well, we're not quite on the same intellectual level. Oh, I mean, well, you don't need to. No, it's quite all right. I'm comfortable with it. I must say, I really don't care for the den of self-delusion that he's retreated into. People are better off when they just let themselves be themselves. Between you and me, I think Felix is secretly rather miserable. Oh, right. Can't say I've ever taken an interest in Uncle's astronomy. On occasion, I've dared to visit him in his tower, but I always regret it. It's all just a little too abstract for me. What do you mean? Oh, did you know the sun is apparently over 400,000 miles wide? Okay, so what should I do with that information? How does it help me? Don't look at me. You're the one who memorized it. Oi vittu. No nyt ollaan käyty eiku, ollaanko täältä vielä kysytty tästä? Anna nyt vittu meille se. Ah, yes, the heiress of Tangled Tower. Goodness knows what'll happen when she takes charge. I dare say she'll confiscate my telescope and replace it with a microscope. She doesn't seem to be the type to impress her will on others. Still, keep an eye on her. Dangerously intelligent, that one. You sound jealous. Wait, are you two science rivals? Oh, we operate on very different Nyt on wavelengths. pakoputki vähän paukkuttelua. He should learn to make the most of his lot in life. And he does have a lot in life. You're talking about money? Among other things, but yes, he currently has agency over a small fortune. That is, if he hasn't already squandered it or lost it. You two don't get on? Oh no, we're the best of friends. Perkele. Ollaanko näytetty tällä näitä juttuja? No eipä tietenkään. Jep. Oi vittu. Well now, that is most definitely none of my business. Quite possibly none of yours either. Oh my. This is the first piece that Primrose ever learnt on the piano. Primrose, that is Poppy's mother. She passed it down to Poppy when she started teaching her how to play. Poppy's piano teacher was her mother? Of course. Warms my heart to know that after everything, Poppy still has it up on her wall. That's rather a small cage for 3 birds, isn't it? But then, aren't we all trapped in a cage? This looks a little rushed, even by Felix's standards. At least he tried. Yes, I suppose it's good for the old fellow to have a hobby. Keeps his mind from decaying, you Pitäisikö know. minä lukea siitä niitä vitun pointteja siitä vittu, jos tietäis niitä pitäis näyttää. Two closest friends. Mä nyt näytän tälle nää vielä, niin So katsotaan se. innocent there. What's this? It looks like it might be a telescope. Thought you might know something about it. Well, it certainly is a telescope. It has a part there to screw onto a tripod, you see. It's rather small, though. I'm not sure you could see many stars with it. No, probably not. I think you may wish to adjust your threshold of what you consider to be a clue. Kaikki valittaa tosta. What a precious photograph. She hasn't changed a bit, has she? Who? Oh, if you don't know, perhaps I don't either. Voi
vittu. Mut kyllähän me tiedetään, toi vaan päivitetty toi dialogi siihen. Fitz seems rather keen to grow things like this in his greenhouse, doesn't he? What's wrong with that? Well, you can't eat it. Makes you wonder why he bothers at all. Onko me siltä mykältä kysytty muuten kaikki ne henkilöt? Oh, you found a murder weapon? Steady on. It's just a gardening trowel. Looks like a weapon to me. Here's a thought. Do you suppose the paintbrush could be the murder weapon? After all, it was found at the scene, right next to Freya's body. I guess it's possible. Is this important? Possibly. Curious little thing, isn't it? Do you know what she keeps in there? Nothing. At the moment. It was empty when we opened it. How bizarre. Can't a woman keep an empty egg in her room? I haven't seen that tape for a long time. Who broke it? No idea. Ah, well, possessions are fleeting, my friends. Pointer property originally, purloined by the fellows. Typical. I find that painting to be in rather bad taste. Oh, yeah? The knife with real blood on it? The whole thing is rather vulgar. Isn't the process of decay fascinating? It's not really decaying. It's plastic. It's becoming one with nature, all the same. A very old statue indeed. I'd recommend you leave it well alone. The poor fellow's in bad enough shape as it is. Not exactly a wealth of information, is it? It's enough. So, which one is Tangled Tower? What's that? There are 2 towers, right? Flora's tower and your astronomy tower. Neither? Truly, I have no idea. You'd have to ask Flora. She named the house? The whole thing is a result of her squabbling with her family. With Felix, you mean? Her husband? No, her brother and sister, and her father. The Remington family was a rather tumultuous little unit, you see. I don't think Flora has spoken with any of them in over a decade. Joo. Niin, ai katso täältä tätä vai? Mitä sä meinasit? Niin, täältä Fifi-systeemi. Se on mennyt tuolta omasta huoneestaan tonne. On kanta niin, että meillä on löydetty tuolta Fifin huoneesta jotain. Ehkä. Jääs kattavassa. Olemme sille mykälle puhuttu noista kaikista. Tuo Fifi oli aika viimeisiä henkilöitä. Joo, näköjään, koska meillä on kysytty siitä ja tosta se... Kallulta asti sanonut yhtään mitään. Oikeastaan muusta. Tää on Fifin huone tää. Se on. Niin. Ja olikohan täällä nyt joku It's fucking puzzle Harry. We already solved it. Tuolla ollaan solvettu ja täällä oli tää Secret Diary. A pretty ornate window. With a great view of the lake. We're supposed to be looking Mikä for mulla clues, Fifille not näytti, assessing the real estate value. Kirja. It's a simple trick, but it really transforms the space. Fifi's got something pinned up here. What is all this? Se Fifi ite tässä kuvassa. Ei. Joo, Fitsi. Sitten toi on Hacksaw. Ja nää liittyy toisiinsa. Niin, nää on niinku periaatteessa pareja jotenkin, kato kun toi Felix on... Eiku niin joo, toi se mies niin olikin joo. Jep. Ja Poppi ja Fitsi. Mut miten tää liittyy tää lintunainen tohon? Se on sukua tai jotain, en mä tiedä. Niin joo, mä tolla joo. Eiku niin olikin, kun eikö se ollut niinku, et yhdistänyt ne kaksi sukua jotenkin. Did you notice who isn't on here?
Freya? Mm-hmm. And Fifi herself. No. A new suspect! Don't think you can get out being questioned. I'm innocent, I promise. Kiitos. Ei vittu. That's a whole lot of books. Kai sä pöydällä olevaa kirjaa hipelöinyt kans. Niin, tätä. What's that big book on the desk? Looks like something Fifi's been writing. Is it a clue? I hope not. It's just a bunch of notes about her microbiology experiments. Okei. What's that big book on the desk? Tää on niin epätarkka toi, että mä painoin tonne ihme lappua, niin se niinku näytti. What's that big book? Looks like I hope it's just a bunch of notes about her Olisi kyllä hyvä, että saisi noin hotspotit päälle. Että se on kiva joo. tämmönen semistotaiseksi pixel huntiksi. Että tietäis aina näistä huoneista, että oot varmasti käynyt kaikki läpi. On silleen seminihkeetä, ettei... Joo, katsotaas vielä. Joo, kaikki ollaan näytetty. Paitsi tätä. Vittu kun se olisi tästä kiinni, niin... It is a flower. It reminds me of something, but I cannot say what. Okei, eli ei täällä olisi... Ja täältä voi nyt kaikki henkilöt varmaan. Joo, ollaanko sitten kaikki henkilöt. Joku nyt... It's an illustrated book about birds. It's been left open. Looks like somebody was halfway through reading it. Niin, no, mene nyt takaisin sinne Fifin niihin vitun Ever so pointtereihin, slightly jos unnerving? Oho. Ai kun niitä me ollaan saatu, niin tää on kirja. Joo. Is that a snow globe? Of sorts. Niin ja tässä oli tää. Hey, look at that. It's a model of Tangled Tower. There's the lake and those weird mountains. What are you thinking? That would make an amazing souvenir. Tässä jotain, mihin pitää kiinnittää huomiota. Hey, look at that. What are you That would thinking? make... Ai vittu, mitäs nyt? Tää nyt vaan silleen, että meidän pitää oikeesti vaan näyttää kaikkea kaikelle ja sitten toivoa parasta. Niin. Voiko sitä me katsoa vielä niitä vitun Fifin niitä pointtereita sieltä vitun meidän evidence bookin vai miten se toimii sieltä? Just täältä justiis. Siis tää on jotenkin toisen näkymän niinku. Mikä toi suurennuslasi tuolla Niin tää on. Niin, tää is there anything suspicious? Tää meidän pitäis niinku saada, auki, että joku mikä tekis siitä niinku epäily, mutta mikä se on sitten, niin se on sitten... Meillä on kaikki itemit kerätty, eli sen on pakko olla vaan nyt kiinni siitä, että meillä on näytetty jollekin joku mikä avaa se. Niin. AKA a greenhouse. Jotenkin pitäisi näyttää varmaan sitä, kun se oli Fifin toi diary, niin sitten varmaan pitäisi näyttää sitä vittu päiväkirjaa nyt kaikille vittu. Joo, käy vaan kattoo, kaikki muut on näytetty sitä. Ooh, a secret diary. That's our guess too. Excellent. No, ei vittu. I don't know what that is. Käy nyt näyttää sitä vittu diarya ekana ennen kuin rupeat spämmään näitä kaikkia. Niin. Kun se nyt on kuitenkin sen, niin se joku voi... Niin, mut kato kun toi oli toi Looking Glassikin on sen. No. Did you find that in Fifi's room? No. Should we have? No, it's just... It looks like something she'd use, don't you think? Tälle on näytetty Secret Diarya. Tälle me ollaan näytetty. Eikö tälle näytetty jo kaikki? Joo. Tarkistetaan nyt vaan ihan vittuilu mielessä. Joo, ollaan.
Sulle näytettiin äsken, koska sulle näytetty. No niin, tällä me näytettiin jo kaikki. Nyt katsotaan taas se, ettei jää vahingossakaan. What kind of flower is that? We're not sure. I think it might be the only one of its kind. Primrose would know. My wife was a floriculturalist. Best in the field. That's a flower joke, but she was. Interesting. Niin me itse tiedetään, että toihan on sieltä... niin sieltä sen lintunaisen huoneesta, mistä Fitsi piti huolta tosta kukasta, ettei tossa pitäis ollutkaan yhtään mitään. Ja tälleen me ollaan mun mielestä kyllä kaikki näytetty ja tässä on mistään mitään. Jep. Eli se on pakko vaan spämmätä noin kaikki jutut läpi noilla, kenelle meillä on näytetty kaikki esimerkiksi tolla. Tää nyt on kuitenkin ton Fifi-brendi, niin olisiko tää nyt sitten? Oot sille Fitsille näyttänyt ne kaikki hommat? Jep, on. Don't you think that's weird? That the letter isn't addressed to anyone or signed by anyone? Someone's being deliberately secretive. Tuo Fitsi nyt, eikö se on vähän nyt, kun se sanoi enemmän siitä diarista kans jotain. Fitsi siinä. Joo, sanoi joo, mutta ei avannut kyllä mitään. Niin. You don't think Näyttis niille Fitsille? Näytettiin. It was a stupid thing to say. The room was dark. I was in shock. I'm just an idiot. But it was blood on the table. If you hadn't said anything, maybe Fifi wouldn't have checked. Exactly. It's stupid. But we would have missed out on an important clue. Is it a clue? Really? Tell me how it's a clue. Tell me how it helps. Nothing about the knife makes any sense. It's just freaking everyone out. Wish I'd never said anything. What was inside? Nothing. Why is the glass cracked down inside? Natural wear and tear, maybe? No way. Freya took good care of her stuff. Freya would always load up the palette with all the exact colors she was gonna need. I think it helped her zone out and focus on the actual painting itself. Like getting all your sheet music lined up before playing a long piece. Right. So the blob of black paint in the middle, that was for painting Flora? Flora's dress, yeah. She wears even more black than I do. Oh, you've been to the greenhouse? What did you think? Impressive, I guess. But kind of unsettling with Fitz lurking in the shadows the whole time. Yeah, he does that. I don't know what that is. Weird, considering you found it hidden in your room. Well, my room is full of junk. Tääkin on silleen tyhmä, koska me ollaan selvitetty jo siinä kuulustelussa, että toi jotain myös, että se on se. Please stop talking to me. Do you know where those earmuffs came from? I put them there. Why? Found them lying around. I think they belonged to Fitz. I put them on the statue so he'd see them. I thought they looked like headphones. Like he's in the recording studio with his guitar. No? If they do belong to Fitz, he hasn't taken them back yet. When did you find them? No muuten ainoa vissi nostaa statuasta, mikä on kräkännyt milloin I sai. don't know, in a hallway. Can't remember exactly. Niin, ne kello milloin oli eri mukaan. I see a lot of birds up in the rooftop garden. They seem to really like it up there. Why's that? It's quiet. Niin sanoiko se Fitsi nyt jotain vittu, että meidän piti mennä jonnekin huoneeseen? Joo, Floran huoneessa sanoi, että on jotain. Yes. Mutta mut se ei niinku tavallaan evidenssi. Niin, no mutta se kuitenkin on vittu aina mitä meillä on sanottu. Weird insects around here. I've never seen one like that. I'm not sure anyone has. Mä luulen, että me ollaan niinku löydetty kaikki. Mutta onko se yläpaikka edes Floran huoneessa? Kun me käytiin siellä. Kun niin on totta muuten, niin oot ihan oikein. Se ei muuten välttämättä oo. That belongs to Flora, I think.
I think everybody sees something different. Did Freya ever tell you what she saw in it? Not exactly. She said something about it being from a recurring nightmare. Sorry, but if it was from a nightmare, why would you paint it and leave it in front of your bed? Maybe she wanted to take control of it. Giving something a physical form can make it easier to deal with. Well, sometimes. This is a photo of Fifi and Freya, right? Yeah, How come you're not in it? You're friends with them too, aren't you? I'm not really one for photographs. Fifi looks like she really admires Freya. Fifi's loyalty to Freya is unshakable. Whose paints are those? They belong to Felix, I think. Is that supposed to be Flora? Possibly? Oh, how nice. I think it's kinda cruel to keep 3 birds in one cage like that. Does Penny not let them out to fly? Oh, she does. She must do. But I don't think they're allowed to go far. Penny can be a little protective. How sweet. How sweet. What do you make of the statue? I know that's the only harp in the whole of Tangled Tower. I've never actually seen a real one. Maybe it's from before your time. Oh, definitely. See how old this statue is? What about the symbols? One of them looks like piano keys. Yeah, weird. There's something I noticed about Freya's knife wound. Hit me. From what we could tell, the blade went in at an exact right angle, perpendicular to Freya's body. And there's only one small pool of blood. Nothing on Freya's hands, or anywhere else. The whole thing is just a little too peaceful. So there are 2 families living in Tangled Tower? Mm-hmm. 3 pointers and 5 fellows. 4 fellows. What's the connection between them? There isn't one. Not really. It was all built by the Remington family. Flora is a Remington, originally. So was Primrose, my mother. She married into the Pointers, and Flora married into the Fellows. So the Fellows and the Pointers own the house now? Flora owns the house. Depending on who you ask, that means her husband Felix owns it too. What about your father? His claim over the house kind of fell apart after my mother left. Where's your mother now? No idea. Alright. There's something about that diary we found in Fifi's room. What? Jaha. Something suspicious. Mikä takia se nyt antaa tän auki? Let's ask her about it. No, en tiedä vittu. Ehkä siinä oli joku systeemi. No niin. Aika tyhmä silleen, koska me ollaan kysytty siitä diarista kaikilta. No niin, päästään Is this your diary, Fifi? We found it in your bedroom. Of course it is mine. Ridiculous question. Why is it locked up like that? Would you seriously require an explanation? Very well. A fairly common concept, the so-called secret diary, is favored in particular by girls between the ages of 10 So there are secrets written in here? This particular diary is unused. It doesn't look unused. Niin. Joo, nyt ei kyllä mitään. Ei mitään hajua. Vittu. It's not a diary at all. I'm not sure about that. Me neither. This particular diary is unused. It doesn't look unused. It's Fifi's diary, and she has written in it. I'm not sure about that. Me neither. This particular diary. It doesn't look unused. It's somebody else's diary. How could you arrive at that conclusion? It is kept in my bedroom. It is mine. We need a clue to compare with the diary. Something to prove who the original owner was. Alright. Okei. Pitää yhdistää siihen joku. Jaha. Something compare diary. Directly with the secret, eli mikä niinku suoraan liittyy tohon
Tohon noin. Ei saatana. Vittu kun ei muista yhtään vittu, että miten nää niinku liittyy. Jos tos näkyy tos? Jos mitään vihjeet tos? Tähti. Strange Metal Device. No, voisiko se olla toi Ornate Trowel? En tiedä vittu. That's not it. No ei vasta joo. Jos tää oli ainakin sen taas mua. That's not it. Okay. Ai niin, mutta se pitää olla niinku jonkun muun. Nee. Mitäs nää kuvat on siitä diarista? That kinda makes sense. That kinda makes sense, niin se on. Let's take a closer look On at this. Ai niin se näkyy sit tossa, se on vittu ton vittu Freja. Se on Freijan tai Bobin. Niin. Freja. Mitäs täältä saa Metal Rumorsista? Ai niin, silloinhan on toi kirja tossa kädessä. Niin, sitä mistä meinasin justiinsa. Niin laitat sen vittu kirja. Bluetooth is the same thing. Tai was hidden. Is the same thing as the secret diary. Joo, which proves it belonged to Freya. This blue book is the same thing as the secret diary, which proves it belonged to Freya. You were hiding Freya's diary in your room, and you kept it locked, too. Why would I do either of these things? Okei. Tuolla Vivi was always suspicious of Poppy tai jotain tällaista. En tiedä saa. Et vittu tossa, kun ei muista yhtään mitä tossa Secret Letteriskään lukee, et mikä vittu systeemi siinä oli. No siinä oli joku ihme... Mikähän siinä oli? Ne vaan semmosia personal secrets. Fifi. Kato, meni oikein. Oho, no se kuulosti ihan järkevältä. Jep. Is this true, Fifi? I know Freya was your friend, but if you're trying to hide something, You did not know Freya, so this might be difficult to understand. She did her own thing, in her own way. By concealing Freya's written accounts, it is simply my intention to preserve her innocence. Innocence? might be easier if you just let us read the diary, Fifi. Very well. I will open it. However, as you read it, please remember, Freya was the most kind and the most wise person I have ever known. All right, Fifi unlocked the diary. Finally. What's in there? What's in the box? It's back in the flesh this time. Was it me? Did it let it out? Maybe I should rip up that painting. Soul Peerer works. Impressive little thing. I have two now, need two now. Work my way into the middle, surprisingly simply compared to hard I saw them all five. Ice black. Toi on siitä vitun Despite everything I still have promised to keep, I'll do my best sequel to with the little company. What?
Mikä on Soul Bearer? Siellä on siis kantaja tai joku. I found my way into the middle, surprisingly simple compared to how I saw them. All 5 eyes blacked out. Vittus tää jotenkin niihin patsaisiin. Niin. Mut toi on... Kun sä saat found my way into my middle, et se on päässyt niistä ovista sinne keskipuutaan. Mä niinku näen sen niin. Niin, ja compared to harps, eli se on niinku sen vitun fountain. Niin, puzzlen ja jep. Niin se on sen. All 5 ace blacked out. Tota mä en ymmärrä. I'll do my best, she could do with the little company. Mitäs kaikkea siellä keskellä näkyy nyt siinä keskikardenissa? Freya was definitely up to something. Something to do with the statue in the garden, I think. Maybe we should go back and check. Sinnehän me oltiin menossa. Mikäs toi on muuta? This wasn't here before. Okei, no niin se ei ollut. What is it? It's a little wooden toy. Looks kind of like a crab. There's a note stuck to the back. What does it say? Grimoire? This is my new friend, he likes music. Simple melodies will move his soul. Best of luck to you too, Freya. Oh. Ei se niinku niin ja sä sanoit niinku jotkut pianon jotkut niinku koskettimet, eli ilmeisesti pitääkö käännellä helvetin systeemiä katsoa, että miten tää muovautuu tää. Että tähän tulee joku kuvio. Onko se nyt niinku näin? What do you think? Okay. Is it really from her? How can it be? Why don't we check the handwriting with Freya's diary? Good idea. Hold on. Well? It's a perfect match. Well, it's confirmed. We have a ghost helping us. Let's keep this to ourselves for now. What about the little wooden toy thingy? Maybe we can put it to some kind of use. Maybe. Vittu mä tuon säikähin. Tähän tuli kovalla. Unfinished business. Okei. Miksi tosta tuli tommonen? En tiedä. I'm still not sure about this thing. Onks tää niinku joku toinen jakso tai joku? Should we take another look? Okei, eli ei voi vieläkään selvittää. Let's come back. Onks meillä nyt se lelu, missä se on? Mietin, että sitä olisi voinut käyttää niinku tossa. He likes simple melodies will move his soul. Elikkä pitäisiköhän tuolla soittaa musiikkia siinä vitun gramofonissa tai joku tällä hommalla. Mistä sitä pitää yhdistää niinku mitään? Mitä on erikseen täällä? Meppä sinne keskikarneniin. Kun se vaan puhuu tästä, että se olisi niinku, että nää olisi niinku joku, näyttää joku pianon jolta. Mä mietin, että jos katsois käännellä. Mutta kun se sanoi, että tää oli paljon vaikeampi puzzle. Ai niin totta, niin sanokin joo. Mikä on siellä välimalli. Jos mä käyn täällä sitten vaikka, mä tsekkaan tääkin näistä. It's another little statue, doing a really bad job of hiding in the bushes. He's playing a lute this time. He's also wearing headphones. No, they're not parties, they're not headphones. They're earmuffs. Vai pitääks meidän näyttää vitun systeemiä nyt? Se voi vaan valita täältä näin. Meppä sinne grammariin ja laitapa sieltä jotain musiikkia, vittu jos toi muuttuisi jotenkin, vittu tai en tiedä saata. Kun sit grammarista pystyy laittaa niitä vitun teippejä, kun se yksi, se vihreä kun niin pystyy käyttää silloin ainakin pystyy. There's only two. Katsotaan. Se vitun vihreä. Tää teippi.
Täältä kuulosti jotain hymäilyä taustalla, mutta tässä ei voi ainakaan... Niin. Ei voi niinku erikseen interaktaa nyt sen Niin. systeemin kanssa. Voin noille puhua sit noille tyypeille uudelleen, että tapahtuuko siitä sit jotain. Weird. It's someone humming a tune. Nyt sitä pystyy käyttämään. Niin. No niin, tää antaa nää symbolit siihen buusille. Jep. Siellä oli tommonen. Joo. Montas niitä oli? 4 tai 5 rullaahan siinä oli. 4 vissiin. Okei. Nyt me lyödään tää kasetti. Katsotaan saaks tosta jotain. It's piano music. Niin, se antaa vaan tän. Vai onko se niin vitun vammainen tää puzzle, että se pitää laittaa vaan ekaksi nyt se eka merkki ja saada tätä väliä vittu, että muut samalla kanssa. Ja se ei antanut meille mitään. Käypä pyöräyttämässä sinne se ensimmäinen ylpyrä. I'm still not... Should we take another look? Ota siltä. Ai niin, se näyttää tossa ja se on niinku toi. Mutta jos sitä kasettia, kun sitä pystyy laittaa taaksepäin, niin onko se jotain sellainen? Kun sitä pystyy kelaa sitä kasettia. Niin, no katsotaan. Eri hommia. Veikkaa, että se vaan kelaa sitä. Voi vaan kelata tota. Mutta... Tää muualta me saadaan niinku musiikkia tohon. Ei, mutta se tykkäs Simple Music. Hymyil vittu. Laulaaks tuolla joku muu? No toi yksi soittaa pianoa tuolla vissiin. Niin tää Bobina soittaa pianosta, mä mietin tossa aikaisemmin. Niin se soittaa nyt sitä. Voiko tälle sanoa, että... Whatever it is, it's... Well, it is the music out of What's practice. with all the broken glass? Aiku niin, joo, tässä on vaan tää. Täällä erikseen et voi käyttää sitä. Ei. Olisiko siellä Gardenissa ollut joku systeemi? Kannat kasetteja niin kuin jossain muualla.
Tuo kello tässä. Haha! Okei. Mulla ei vissiin tarvinnut ulkoa muistaa, niin Ei se. ne pitää vaan löytää tollasia hentoja. Olisiko se muuten vaan, että klikkaa sitä Popin pianoa tuolla, että tulisiko se siitä? It's one of those big pianos with the open lids. Don't touch it. Why not? Might be haunted. Ei tuu. Siellä Gardenissa vois kuvitella, että siellä voi olla joku simple as fugini fug. Tai greenhouses. Vaan täälläkin olla ehkä. Trees. In a garden. In a garden. Mutta on It's another little statue. He's playing a lute. He's also... Well, they're not headphones. Kun tää aina antaa tai joka kerta uusiksi. Onko sä et klikkaa? In a garden. In a garden. No tossa on sydänkorjat. That's one big dragonfly. Or one very small dragon. Oliko siellä jossain joku soittorasia? See those metal bars? Yeah. Nothing. Looks like somebody broke them and then never... Voi olla, että jossain oli, että kyllä muista, että onko. Siellä greenhousessa voi kyllä olla joku systeemi ehkä. Voiko käy läpi nää ja kattelee vähän, että mikä täällä. 2 tarvii vielä. Se. That's a handsome beetle. Looks like he might have magic powers. Sitä. Hanging baskets. To you, They're man. only 2 inches makes all. Olisiko siinä etuovella ollut enemmän jotain It's tuulikelloja tai jotain? Niin on siellä ihan alussa muuten siellä. Niin on, no tossahan ne näkyykin jo. Nämä. What Niin. are they? Wind chimes. Silent wooden wind chimes. Niin sanoo silent. What? Wind chimes. Silent wooden wind chimes. Olisiko siinä entrancelle enemmän niitä kelloja? Se käydä täällä, ihan tässä niinku täällä. Niin täällä voi olla jotain. Täältä lähtee puli. Big glass There are tube. weeds in there. It's an Means aquarium. could be anymore. No ei. Tästä kai mitään muuta. Just lähtis ääni, niin ei. Olisiko siinä niinku, siinä missä oli se kello, niin jotain muuta siinä darbellissä? Siellä roikkuu jotain noita muita systeemeitä kanssa. Onks nää niinku? Little bird feeder. How do you know they're for birds? Do you think he'll start to move if we try to go inside? No, I think he'll just... Niin tuo oli tuo Is that kiire. not what's No, definitely. Tässä vois lukea mitä tässä lukee. Once you have it memorized, destroy it. I do not agree with your reasons, you will not find it down there. No ei täälläkään taida olla. Näin kanssa kun käy vaan läpi nää huoneet silleen järjestelmällisesti ja katsoo, että missä on mitäkin. Jos täällä on We mitä se. already solved it. Ai niin, ja sitten täältä löytyy vielä tää. Mä en nyt sanois täälläkään varsinaisesti mikä pitäisi. Ei meillä on itemees mitään vittu musical instruments. Totta. No täälläkin voi olla jotain. Mikäs toi on? Noin The linnun little writing desk. sirkitykset. It's kinda cute. There's nothing written in the book, although someone's. Does this count as being outdoors? Yeah, no, doesn't matter. They're bird cages, but the birds. Is that a metaphor? Oh, it totally is. And a And it's home to 3 Tätä saa especially vaan fancy birds. Ei täälläkään nyt varsinaisesti tai mitään ollut. Ja Astronin toveris voisi tietty olla jotain kans. Ei. Mikäs toi on? No en mä sulle halunnut puhua. trinkets. They're clearly gizmos. Trinkets. They're clearly gizmos. What is it? Large. You're not wrong. No helvetti. Onkohan se lintu
ja huoneessa jotain. Ja täällä on ainakin näitä lintuja. Looks like nature invited itself in. Rude. No siinä on se käkkikellosysteemi vai mikä vittu. Niin täällä on. We already solved it. Niin täällä on täällä. Mitäs tuo kootti? Mitäs? Aina mutta täälläkin on piano tietty toisaalta, että... There's a name for this kind, you know. Okei, no siitä se on sen enempää. That is the bit. I thought This is a vampire. vampire who needs firm support. Oh, thank goodness. Wouldn't want it to be dark. No ei täälläkään nyt varsinaisesti mitään. Hetkinen, katsotaan peli. Eiku niin, no nää me ollaan kyllä katsottu nää. Sheet music. It's been framed though. Must be important for some reason. Onks näitä näyttää noilla? Voinko mä niinku, jos mä laitan vaikka... Just tän. Ei kun se vaan heittää. Ei noita voi niinku... Ei ilmeisesti voi noita itemeitä ei voi yhdistää tohon. Jotain simple as fuck systeemit pitää näyttää. Täälläkään nyt ei varsinaisesti mitään. Tai niin, mutta täältä me saatiin toi gramofonisysteemi. Tää on varmaan jossain muualla. Se on tuolla korvi. It's a drinking horn. Is it full of ale? Toi koti on. Right now it's just Ai niin tämä. Ne pidä jotain It's a ääniä. massive conch shell. Do you think there's a little crab living inside? I hope so. Oliko tuolla Arkus jotain vai mikäkään homma toi oli? Niin tää ylhäällä tää vai? We already solved it. Arkus. Niin sä et sai noin. Mikä olisi täällä? Freija huoneessa luulisi, että vois ollakin jotain. Hetken, mikäs tää oli? Not the kind of lamp I choose for my bedroom, but It's cool. Looks like old mining. Let's go. Mitäs tuolla perkele rasiassa oli? Täällä oli jotain. Tää vaan. Ai niin kun sä et näe We already tätä solved it. vai mikä on tossa yöpöydällä. it's a little glass box. I think it's a vivarium. Come again? See the leaves and twigs in there? Might have been for keeping insects. Insects. No voi perkele. Mikä tuo katosta roikkuu tällainen joku metallinen härpäke? Siis toi lamppu tuolla keskellä kattoa. Ei kun siis tuo... Ai niin tuolta unisiapparin, meinaaks tuota? Let's leave them alone. Ei saatana. Fifi, sulla on jotain. Tää pitää musiikkia. Is that a Of sorts. No ei pidä ne. Hey, it's a model. What are you thinking? that would make an amazing. Faktiis. Ai täälläkään nyt kyllä näyttää sulla voi yhtään mitään, mistä me saatais musiikkia irti. Tai jotain vitun ääniä tai Niin jotain. vaan. Tää pitää ääntä. Crystal chandeliers. I don't know. Plus, they're kind of dusty. Di-di-di-di-di-du. Fifi's What got is all this? What is all this? I don't know. Ei ole. It's a magnifying glass. How come you? Why? Should I start? You can pull up. Fuck. Mitäs siinä vittuun diarissa oikein luki? Ai niin, no mutta niin, siinä on mutta itse asiassa neljä noita kohtaa. Onks ne niinku... Vai niin, mut näkyyks niitä se näe missään? Kun näkyy ne varmaan täällä edelleen. Solper.
Maybe I should rip up the painting. Hetkinen. Pitäisikö meidän kokeilla? Niin. Ja tuliko se siitä vitun taulusta, minkä se teki, mikä se huoneessa on vai mitä helvettiä? Sano, että rip it open, vai puhuuko se siitä toisesta taulusta, siitä mikä se huoneessa? Freya was It's that way. Ja tässä on tää. That painting is really. Why? Maybe Freya. The atmosphere. Hang on. There's a smaller version down by the floor. It's a photograph. No, mutta ei se niinku anna meille mitään. Ei. Mikä muuten jännä, että voi kuitenkin... Tän voi niinku avata täällä huoneessa. Tai niinku avata ylipäätänsä. Ai niin, pitäisikö se vaan avata tuo juttu silloin kun niin, kun se linnut sirpittää tai jossain missä on näitä ääniä. Teet sen Gardeniin tai johonkin vittu sen saatana avat sen siellä. Näinpä. Vähän luulen, että se on kyllä niin, että siinä pitää klikata jotain, mutta mistä sitä tietää koko ajan. Jotta. Niin sit kyllä on aina tullut ilmoitus tuohon. Jep. Oliko se vitsihuoneessa mitään? Siellä on ollut niin saatana ankeita, oliko siellä jotain saatana? Kutsista paskaa. Vitsin huoneessa. Eli Fitsin huoneessa. Missä se on muuten Fitsin huone? On siitä vitun keskikardenista se vasen huone siellä. Keskikardenista. Niin, Ai niin tämä joo. Totta. Tää on kyllä ankea. An empty glass, and Looking at why? it, I don't know. It's a little inside. It says to fit. What is it? Ei täälläkään kyllä hirveästi mitään klikkailtavaa, että sillä... Ei. Missäs? Käytiin tuolla ullakollakin. Ollaan käyty kaikki meistä. Olisiko siellä ihan missä on se laiva, niin olisiko siellä ollut jotain muuta tilpehöörää? Niitä ihan alkua. Niin. Let's check it out. Olisiko tuo vitun lintu Lake. It's kind of purple. I think it's just water. Yeah, water with poison in it. Ahaa, sieltä sai lintuja. Ai, sen sai sitten tosta. No ihan helvetin kiva homma. No joo, no se nyt tuli sieltä sitten. Nyt on birdsongit. Nimet puuttuu joku. Wind chimes silent. Wooden wind chime. No mutta kaikki melkein löytynyt sitä pihalta. Niin. No niin, otan kasettikin löytyi pihalta. Olisiko se sitten niinkin helppoa, että se olisi tässä? Nee. It's full of the same weird water that was in the Any lake. fish in there? Not a single. Although there, It's a cassette. Or it used to be. No ai kun niin täällä oli se kasetti täällä. No niin, periaatteessa niin. Spooky. What do you think it's for? I think it's to scare away detectives. Is it working? No. Jostain pitäis vielä. Tuolta on löytynyt, tosta on löytynyt. Niin tai Tosta, niin periaatteessa. Voisi sanoa, että ne on kaikki tässä pihalla. Bushes. More of that. Really makes me Beats on- me. A point? I don't know. Wanna play hide and I could seek? be persuaded. These I didn't know we were supposed to be smelling.
It's a big Biggest stone. one I've first one too. Ei tässä kyllä tai oikein ollut mitään. Missä näissä nyt voisi olla? Pakko olla tuolla. Niin, vois kuvitella jo. Oi, veden sali. Ah, a little water feature. It's making Wonder me how it's hooked up. No vittu, ois voinut olla. Ah, a little. Wonder how it's hooked Mä up. sanoin vielä, että it makes me sleepy. Perkele. Mitä mulla on sellainen muistikuva, että täällä olisi ollut joku saatana soitterasia jossain. Vittu, se voi olla joku ihan toinen vitun paska, mitä me pelattiin. Voi olla, joo. Ei oo kyllä tullut mieleen nois mistään huoneesta, kun ollaan me kaikkialla käyty näissä huoneissa. On joku, mihin meille kiinnitetty huomiota joku. Tai sit se on vähän joku absurdi. Nee. Se on mitenkö mikään tulla vammainen, että tuo kaukoputkelle pitää kattoo. Vittu, se on Every I'm astronomer. gonna try. It's the tower. You can see. Not by I can see behind her. I can't really see anything. Isn't this? I can't move it. I think this is just how it's set up. Kuinkakaan siinä kasetilläkin on hyräily menee? Siis sillä yhdellä kasetilla kuuluu se hyming, mistä se tulee. Niin kyllä. Mä mietin, kuka ihminen se on ollut tai kuka sitä on hyräillyt. Se on mikään, kun siellä oli viulu tuolla, just tuolla pop-huoneessa. Totta, se olit soittimen. On täälläkin niitä. Vittu. Niin joks tämmönen. Who plays the violin? It's pretty dusty. So I'm guessing nobody. Who plays the? So I'm Se ei guessing. niinku nyt pidä sitä ääntä, niin siinä on se just. Nee. It's one of Don't those. touch it. Why It not? might be haunted. Täällä on myös kaikkea. What's with all the broken glass? What is it? Olisiko tuolla greenhouseissa joku vittu raallinen, joku vittu sirkka tai joku vittu saatana? Niin joku ötökkä. Mutta tätä mä What's that? koskiin. Looks like Olisiko täällä jotain muita? all of anything. Good to know. Eikö silloin painaa aina tätä päälle. Lukeeko siinä lelussa jotain muuta kuin siinä I like simple? Ei tosiaan enää lue sitä vitun viestiä, vai missä se vitun Ei, viesti? onkaan se viesti jäänyt tänne oikein. Sitä ei muuten lue enää missään. Voiko sitä kääntää sitä vitun? Ei voi tehdä mitään. Voit sä painaa niitä doorbelleitä, niitä hummin hommia, et... Oo. Joku tollanen simppeli hommahan sitten pitäis olla. Joo, pitäis olla joo. No on nyt ollut silleen kohtalaisen selkeästi esillä, että no nyt ei ollut mitään sellaista, että ei kai tääkään nyt oo sit mikään Ei varmaan. maaginen pikseli jossain. Voiko sitä vettä painaa? Mä oon painanut tätä vettä kuule kuinka monta kertaa. It's a big I guess the first one too. Mä käyn veskissä tässä kohtaa.
Joko sä keksit jo ratkaisun tähän? Mä tiedän. Mulla tulee aivan mieleen se vitun pianohuone, että olisiko siellä... Ollaan muuten puhuttu sillä vitun poppilla. Ei, me ollaan nyt sen jälkeen kun... Niin. Aina sillä mietin. Kato kun se nyt osaa soittaa, kun siellä oli tuossa sinun joku sellainen. Sing a song. Sing a song, can you hum a song? Kato tää vaan, kato haloo. Tuolla on toi sheet music. Jaha, niin ja siitä on lähtenyt toi pois toi. Yeah, No. it's mine. Joo, okei, se on varmaan tää. Can you play the tune for us? Sure. It's literally 8 notes. I have it memorized. Ai niin kuin me ollaan täältä kysytty aikaisemmin. Joo, mutta nyt sitä on lähtenyt. Niin. Mut ei se... No mitä? All 4 melodies, I think. No okei. So, what do we do with them? No niin, oli se jo. No niin, no hyvä. Should we go back to the gardens again? Sehän on tyhmä, että sitä voi tosta... No joo. Niin. No joo, no joo. Thank you. Mikäköhän vittu master puzzle hommaa täältä nyt sit tulee. No ei tää varmaan on, että nää pitää vaan muistaa nää. Eihän tää Nehän niinku... näkys niin. Nehän Let's näkyy. try this again. You know, I think we might be able to solve this now. No ai jaa. No shit se on. Tää on nyt tää on ihan helvetin vaikea nyt kun tää kertoo meille nää. Ellei tässä on nyt sit joku... Sitä... Joo. That's gotta be right. Nothing. Maybe it's broken. Wait, do you hear that? Oh god. Oho. Vittu punaiset silmät ja kaikkea. Onks... Okei. Eli se pitää klikkaa molemmille sisään. Where do you think it goes? Mitenköhän vitun paskaa täällä nyt Down. sitten. Go down. Saatana. Okei. Semmonen vittu. Laboratory. What's in there? What's in the box? It's getting hot in here. Aha. Insect. Insects. 9 beetles. All different, all dead. Poor little guys. And there's a bunch of notes written all around them. It's mostly numbers. No niin, tässä on varmaan sinne. No niin. 9 Mutta se ei saa... No. Täällä jossain varmaan on joku putselle homma, niin vittu nyt sitten. Joo, mä mietin vaan, että voisiko nää vai onko se aina toi sama? 9 beetles. Joo, se ei näytä niitä numeroita. Mun panna sitä nappua, vittu lappua. Paperi, iso Paini paperi. tätä jo. It's a little diagram of a beetle with some incomprehensible notes. What? It looks really normal compared to the beetles behind the glass. Joku systeemihän tässä varmaan on sitten, joo. Kyllä. Bugs. Big ones. Looks like they're made of metal. It looks like they're being boiled, but the Tää liquid on is ice kräkännyt toi cold. vittu. Toi A yksi cranked glass noista tank vitun with 9 little lasisysteemeistä. Each one has 1 or 2 insects inside. I can't tell if they're still alive. I like that you called them rooms. Thirsty? Tuolla ainakin joku Is it lukko. locked? Seems likely, doesn't it? Weird looking safe. I'm pretty sure the latches can slide into the middle. Diagnosis laitteella atsesuunnitelta jäädä correct positions. Ei. Pitäis tää vaan tehdä niinku tää reitti saada Niin tehtyä. pitää, joo. Hetkinen. Mä en pysty, ei pystyn You kääntämään. said the puzzle? En. Tätä lautaa ei pysty kääntämään. Eli se ehkä helpottaa tätä vähän. Ihan tääkään konnektaa tää sitten. Tuon on pakko olla ensimmäinen. Joo.
Kyllä. No sitä nyt ei vielä tiedä. Toi menee varmaan tohon. Ei välttämättä. Mut tonne jää sit tommonen. Katsotaan. Veikkaan, että sitä oranssia pitää laittaa nyt toiseen suuntaan. Toi menee vähän niinku ton päälle nyt. Ei se haittaa, vaikka ne menee päällekkäin, kunhan se reitti vaan menee oikein. Ei silloinkaan mitään väliä. Niin, ei silloin se, niin ei se voi mennä tohon. Niin, mutta siis se vihreä, nehän voi tulla, kato kun laitat sen yhden vihreän nyt sieltä. Niinku, vittu. Minkä näistä vihreistä? Siirrät sitä toista vihreät niin vitusti sinne eteenpäin. Ei, kun sitä toista. Mutta nää ei connectaa, kato mihinkään nää. Joo, ei se vihreä oo siinä. Toi tietysti vois mennä tohon. No toihan saa toi yksi saaks tän sitten? Kato, tän saa tähän ja tää menee näin. Eiks oo siinä? Joo. Ei, mutta ei se yhdisty vielä. Aiku niin se yhdisty täältä. Totta. Niin. No sen saa, ei saa tällä. No mutta sä saat sen punaisen, että se kääntyy tonne vasemmalle toi systeemi. Siinähän sä voit heti jatkaa sitä siitä, jos sä laitat sen siihen. Tähän. No en minä tiedä vittu, kääntele niin vittu. Mun on vaikea tässä sanoa, että mitä sun pitäis tehdä. Saattaa. Se on vähän joo, sulla on vaikea neuvoa tosta. Hetkinen. Et sä vois sitä siihen laittaa. Katkee tosta. Sitä punasta voit tolleen laittaa. Ei mut vois tän katkee heti alkuun. Ai niin, kun sen tuota mutka joo, totta. No se vihreällä varmaan, että se menee tonne alas. Toi sininen varmaan. Tuo sininen voi olla muuten väärin nyt. On sekin ollut mahdollista. Tää on melkein pakko olla tässä, koska se ei voi muuten jatkua. Toi alku ei voi jatkua tosta noin ja tän on pakko olla. No ei oo pakko sen olla se, mikä mä en tiedä minkä takia sun pitää olla se edes siinä. Ei sen tarvitse siinä kohtaa olla edes välttämättä. No, mut silloin se jatkaa sitä sininen. Se sininen riittää pelkästään sen sininen. Niin no se on kyllä muuten ihan totta se. Niin joo se jatkuu itse. Sitä me ei tiedä minkä takia sä laitat. Joo en mä tajunnut sitä. Niin joo totta. Tää menisi tänne alas. Ei no se voi ehkä. Tällä ei saa jatkettua sitä mitenkään. Kai tälläkin joku merkitys on, vai on? Se varmaan sinne syvemmälle jonnekin. Niin tonne pitkälle. Niin. Se varmaan kato pitäis kääntää silleen, että toi kääntyy tonne vasemmalle, menee toi reitti jotenkin niille vihreille panikoille. Ja punaiselle. Tää ei voi tulla tonne. Tää menee täällä. Se on pakko olla, joku näistä punaisista nyt on pakko mennä niinku tän sinisen päälle. Se voi... Kuinkakaan tarkka toi, että riittääköhän toi, että se punainen niinku, siis että se menis niinku, otat sitä vähän taaksepäin. Tätä? Niin, vieläkin. No ei se kyllä yhdisty silleen varmaan. Ei kato kun ei se... Se varmaan tolleen. Ei mä usko, että se on toi. Ainoa mitä saa yhdistettyä tohon niin on tää. Niin. Mutta joo, tätä ei saa ainakaan yhdistettyä tohon. Ei siinä pysty yhdistämään mitään, ei se punainen voi tolleen mennä. Se pitää jotenkin tuolla vihreällä pitää laittaa, koska ei siinä voi olla mitään muuta auttia. Tää vihreä ei suostu yhdistymään tohon siniseenkään. Tää menee... Joo, ja tän on pakko olla kyllä tossa, koska tää ei saa muulla yhdistää. No voiko sillä punaisella jatkaa siellä, mikä on siellä ylhäällä? Vasen vai keskimmäinen? Se ihan vasemmainen. Kun se on ainut, mikä noissa voisi yhdistyä siihen kanssa. Ei sitä voi vittu yhdistää siihen mitenkään.
Tätä ei voi yhdistää jo tohon mitenkään. Se sinisen pitää aloittaa toi. Jotain vihreä ei yhdisty mitenkään enää tohon siniseen. Ei. Mutta eikö se voi olla vaan se vihreä, että se menee siitä ylöspäin vaan? Jompikumpi niistä. Siis sellainen yksittäinen. Ei sitä mutkapalaa, vaan se, niinku, että se menee vaan suoraan. Ne 2 ekaa, jompikumpi niistä. Sitä ei saa niin pitkälle. Okei, no sitten selittää. Ja näistä ei ikään yhdisty tohon. Tohon mutkaan ei saa yhdistettyä mitään, mikä tulee tosta. Niin. No mutta periaatteessa voit ratkoa tätä tuolta toiselta puolelta kanssa. Se on kyllä totta myös se. Että kokeilet siellä. No tän oranssin saa sinne, eikä. Mut sekään ei yhdisty mitenkään tohon siniseen. Eli tätäkin voi vetää kuitenkin. Toihan nyt pakko. Mutta paita on näin pitkä, niin tää voi mennä myös tohon. Sitten tää ei yhdisty siihen mitenkään. Ellei se laita näin. Mut sit tätä ei saa yhdistettyä tohon punaiseen mitenkään. Ei tää nyt näin hankala voi olla. What? Tarviiko sen välttämättä yhdistyä, että jos on vaan noin tietyt vaan yhteydessä jotenkin, noin siniset ja vihreät ja punaiset pitää olla jotenkin tietyssä asennossa vaan? Pitääkö ton reitin niinku suoraan? No näin mä ainakin, se olisi vähän hölmöys. No mut kun ei kato voi mitenkään, tosta ei voi tulla sitä reittiä mitenkään, että se pitää varmaan kuvitella se reitti, että miten se jatkuisi siinä. Että nyt ei välttämättä tarvitse olla yhteydessä. Voisiko olla? No mä en nyt keksi oikein mitään muuta saatana. Noin, nyt se meni siitä sitten niinku ylöspäin. Vihreät varmaan pitää jatkaa tuolla oranssilla varmaan tuolta alhaalta. No ei vittu, ei se... En tiedä saa. Luulisin, että se menee niinku just näin, niinku tossa sinisessä ja valkoinen yhdistyy, koska ne saa niin hyvin osumaan toisiinsa. Mutta ei pysty jatkaa enää mitenkään Niin ei siinä kato käy mitenkään noin, niin on se pakko jotenkin kuvitella vaan, että se jatkuu sitten jotenkin niillä palikoilla, koska niin, koska tätäkään ei saa yhdistettyä tohon mitenkään. Entäs täältä? Täältä ei osu mikään tohon. Täältä ei saa mitään yhdistettyä. Välittää jotain, niin en niin voi. Mistä tätä voi oikeasti kääntää tätä lautaa mitenkään, tai ottaako se niinku jotain? Ei pysty. Vai pitääkö näitten kaikkea olla vaan tälleen niinku, että ne on jotenkin yhdistetty tohon? En usko, se kuulostaa siinä aika vitun typerältä. Niin kuulostaa. Mutta tääkin tuntuu tyhmältä, jos se pystyisi niinku jättää niinku näin. Niin. Mutta ei siinä oikeesti mikään muu osu. Se vaan pitää kuvitella, kun ne on kuitenkin eri. Niin, no kun tämäkään menee pidemmälle. Tää on ainoa mikä voi osua tähän siniseen. Niin. Ja sit toi olisi niinku... Niin. Mut totakaan ei saa osumaan sitten näin niinku... No ei sen tarvii vittu varmaan edes osuus saada. Ja sit tää kääntyis tosta tonne. Toi menis tonne. Puuttuu tosta välistä kyllä yksi. Varmaan sen pitää vääntää toi oranssi tuolta alhaalta jotenkin tohon väliin varmaan vielä. Ei se toinen niistä. Ja tämä. Niin. Ei tätäkään oikein saa mitenkään tonne osumaan. Ellei tää nyt menis niinku... Näin. Epä ois tässä. Ei, mut se punainen on se turha. Kun se stoppaantuu tohon punaiseen, kun siinä on toi mutka.
pystyy sua paremmin selittämään, ja sit se itse näet Mitä ihan punasta? oikein puolimmainen punainen. Niin, kun se menee tonne ylös. Niin, ja otat sen vaan pois sit tieltä. Jos se vaan ottaa pois ton noin. Mut sit tohonkin tulee toi mutka eteen. Ja sit pitää tuolla vihreällä palikolla jotenkin se mutka ottaa sit pois tai minä vittu tiedä. Mä resetoin tän, kun tää on niin sekasin tää puzzle. Mitä sitä lähtee niinku täältä suunnasta ratkomaan? Niin hämää ihan vitusti, kun ne menee jotenkin päällekkäin noin. Niin menee jo. Se on. Nämä siniset menee niin kivasti näihin. Jos sä laitat vaan niitä vihreät siitä väliin, minkäs ne sinne on? Ne ei osu kunnolla noihin, ja sit on jää tosta vitun välit. Liittyt. Ja tätäkään saa osumaan tohon mitenkään. Tää on jotenkin niitten ei pidä edes osua varmaa vittu, että jotenkin Se vaan vaikuttaa pitää. siltä, koska et sit niinku mitenkään voi saada semmoista, että se... Ei. Se on vähän jotenkin hölmöä, jos ne voi olla sit silleen oudosti niinku... Tämänkin jos vetää täältä tähän, niin tähän tulee tän sinisen päälle sit vaan niinku suoraan. No mitä? Ai niin joo, hetkinen, onks täällä niinku väliä? Kato, jos mä vedän tän eka, tän sinisen. Tää tulee tän päälle. Mutta jos mä vedän tän punaisen eka, niin tuleeko tää sininen? Ei, se menee aina se alle. Niin onks tolla jotain merkitystä, että kato, kun nää menee osa niin, no yli silleen, osa. kato periaatteessa tuli, niin kun sillä ei ole mitään väliä, jos se menee sieltä yli, niin se ei pysty stoppaa tuota. Niin joo, totta, se on muuten tässä. Se on se idea tässä. Se muuten menee, se on muuten se. Nää punaiset menee yli. Niin. Niin, kato, kun tää menee täältä alta, niin pääseekö tää niinku sitten tästä päältä tänne? Niin, en tiedä. Ehkä. Ja tää menee taas punaisen yli. Vihreät menee punaisten yli. Se on varmaan, siinä on se ratkaisu. Tää on näin vitun vaikea. Tuo sininen on kuitenkin alin leijeri.
kiva kun tää vois kääntää, etteikö se niinku ihan vaakatasoa tän. Reset the puzzle. Reset the puzzle. Niin. Laitapa siitä vittu se eka sininen liuska siihen nyt. Ja yksi kerrallaan kokeilet, kun se vasemman puoleen sä yhdistät sen sinisen liuskan. Näin. Noin. Ja sitten kokeilet nyt oranssia kaikki eri kohdat tuohon vittu, mitkä siinä vois käydä. Toi menee niinku sitä yli. No toi viettä se vetää ota taaksepäin. Noniin, se osuu. Noniin, nyt se kääntyy tonne. Niin ja tää kääntyy sitten. Joo. Joo, näin, joo, kyllä. Mut meneeks tää nyt mihinkään? No, punainen ei. Tää ei niinku osu kohilleen. Se ei osu. Mutta jos ei se oo toi eka vihreä ei oo oikee palikka. Kokeile vetää sitä, niin vetää johonkin toiseen kohtaan. Tai niin siinä kävis toi mutka menis näin, mut no ei se kääntyy silloin. No mä vaan katsot, no se osuu aina. Se osuis tohon. Niin, tulee se punainen liuska. No, kato se pystyy muodostamaan tolleen, joo niin on vittu joo. Mut se on vähän ohi tosta. Mutta... No sä voit sitä vihreät ottaa varmaan vähän taaksepäin. Niin jep näin. No niin. Ja sit täältä tulee varmaan tää sininen seuraavaksi. Joo vittu. Joo se sininen vaan kääntyy sit. Tai se pitää varmaan yhdistää tohon punaiseen. Siis työnnät sitä sinistä vielä enemmän sinne syvemmälle. No ei ihan niin paljon, kuin siinä punaisen liuskan kohdalla. Ja katsot mitä se vittu, sen keskimmäisen punaisen kohdalla. Niin tää mutka. Joo. Ja sitten kokeilet siihen, no niin sit saa suoraan lisää. Se on toi suora. Kumpi se nostaa? Niin sä voit ottaa sitä vihreät liuskaa nyt taaksepäin. Ei kun sinistä, anteeksi. Tätä. Joo. Kun se on suora. Tuottumis mutka. Niin, sit sulla on se oranssi palikka siellä. Tuleeko siitä? Joo. Vai mitä sieltä punaisesta tulee, siitä punaisesta liuskasta? Se on, niin. Nyt me ollaan niinku lähellä luultavasti tätä ratkaisua. Oikeet. Ainoa vaan mikä tässä nyt on huono, että sininen kääntyy tonne ylös. Mä veikkaan, että ton pitäisi olla piilossa tuonne. Mutta... Se oikein voikaan. Ei se oikein voi, koska sit tohon jää väliin. Niin jotenkin tuo oranssiliuska tuolta varmaan tulee pelastukseen tuolta alhaalta. Et se ei mitään heikottaa sillä oranssiliuskalla. Mikä näistä... Tää ei oikein yltyä tänne. Tää on ainoa mikä yltyy tänne ylös on tää mutka. Mut toikaan ei niinku auta Ei auta, ei. Ei kun tuolta on yksi vihreä vielä. Aiku niitä on käyttämättä tää. Tää sitä vaan eteenpäin. Siitä saa suoraan. Mitäs toi niinku hyödyttää? Mitäs jos tää menee, kato, näin. Sitten tää vetää umpikujan täältä. Mutta saaks tän täältä? Joo, sit se tulee tuo punainen liuska, nyt se menee niinku tuolla. Joo, ja sit se vetää suoran tonne. Näin. Ja tää pitää... Niin sun pitää vaan sitä... Se pitäis olla niinku... Eiks on nyt? Eiks on näin? Osuuko se? Joo, osuu. Mä katon hiirellä täältä, mutta sä et näe tätä. Se menee täältä. Joo, näin se on tossa. That's the one. No niin, vähän olikin... Piti vaan kokeilla sitä vitu ekaa palikkaa. Joo, se vähän kun rupes miettiä, että kun ne menee ylläkkäin ja allekkain, että ei vaan yhdistä niitä niinku suoraan keskenään. Joo. Hey, not bad. No siinä meni ehkä pitempään, mitä siinä olisi pitänyt mennä. No siinä meni kyllä. Anything inside? Yeah, more research. Oh.
Okei. No semmonen researchi. Niin se johtuu noista kemikaaleista, mitkä tekee tuolle vedelle se oudon värin. Okei. Whose research is this? Kysymys se. This is some seriously in-depth research. It's impressive, but it's incomplete. There's a section missing. Päättely. Ai niin, mikä tohon? Se näkyy siellä poppihuoneessa vissiin. Vai onko se just se on just se Golden Beetle, oliko siinä numero 4? Joo. Kun siinä oli 1, 2, 3, 4. Joo, niin oli. Kyllä. So, this is Pointer's secret lab. Definitely seems like he's the one using it. I guess not a lot of people know about the secret entrance. Right. But if Pointer's the only one who comes down here, why would he need to lock his research in a safe? Who's he hiding it from? He's just paranoid, especially about his golden beetle. What do you think he's trying to do exactly? Okei. Mitäs tässä on Golden Beetle, Pointer, Freja? Se on varmaan Pointer ja Golden Beetle. Niin. Konkas koettanut briidaa tota. Okei. Pointer has been trying to breed the Golden Beetle in the laboratory vai mitä? Pointer has been trying to breed the golden beetle in the underground laboratory. Why? Because it's rare? Because it's gold? Is that it? I think so. I don't think he cares about entomology any more than he cares about astronomy. He just wants to get one over on Felix. If he can breed his own gold, suddenly Poppy's inheritance is looking pretty, Infinite. Might explain why he was so worried about losing the beetle. Maybe somebody did steal it. Might have been Freya after all. We know she was trying to get through the secret door in the garden. She might not have known what was down here, though. Maybe she was just curious. Curious, sure, but not naive. I reckon she knew what was going on. I think we're still missing the bigger picture. There's no way this is all just about a beetle. We're done. Ready to go down? Again? Okei, tää sanoo, että we are done, niin ilmeisesti mistä voidaan mennä täältä pois. Ilmeisesti. Tulee vielä olemassa. Lowest level. A single book on a little makeshift table. This is creeping me out slightly. Why? I think it's a children's book. The ink tip. Silver Snake. Se on. Claws, no. Rocket 3D fantasized claw, rock-like creature walking 2 legs. Niin nää kaikki on niinku näkynyt tuolla. Tää oli siinä, siellä missä on se hacksaavi. Noi on ollut niitä, mitkä on soittanut. Toi on se lintu, mikä oli sillä Floralla. Tota mä en kyllä muista mistään mutta... Do these puddles worry you? Why? That's lake water, but it's indoors. Ah, I see your point. We're too late. This photograph has been stabbed. Why? By what? Not sure. Some kind of metal stabbing thingy. Metal rock. Meniskään tää siihen rullaan? Mihin vitu rullaa? Meillä on se... niin nää on muuten erikseen onneksi nää tän toisen vaiheen vihjeet. Mutta voiko tossa olla kun... Mä meinasin tähän. Tossa samanvärinen... Mä vaan mietin kun toi joku kuva oli, että onko tää niinku... Tuolla on foton. Toi on se Flore Flare. Tässä niinku niin.
Niin se on lyöty tuon Felixin rintaan. Do you know who it is in the photo? Yes. This man in the photo, he reminds me of something from one of our clues. Okei. Sehän on Felixi. Olisiko se tää? Missä se on noitten... Siinä on ne. Felix made a little model of him for Flora. Yeah, it makes sense when you know who he is. Lord Fellow. Eikö se ole Fellow? Joo. Sehän ei oo omaa sukua niinku ollen. Sehän sanoi, että se on Remingtoni se Niin. Fellow on semmonen fiilis. Jep. Really? Wait, no, hang on. Felix made a little model of him for Makes sense when you know who he is. Silloin se on tuo Lord Remington. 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 That makes him Flora's father, meaning the girl in the photo is... Yeah, it's her. See the bird, too. I never would have guessed. Times sure do change. I don't know. I don't think Ah, niin kun se on niin pieni tossa, niin ei se oo Felix, vaan se on ton faija ton Floran. Totta. Se oli vaan niin saman näköinen, on ihan tarkoituksella hämätty. Old cardboard boxes. How exciting. Oh, but there's more. They're also damp and empty. It's an old coat rack. Looks thoroughly neglected. 2 cloaks and a green hat draped on top for good measure. Old cardboard boxes. How exciting. Oh, they're also empty. It's an empty bookcase. Something tells me it's been empty for a long time. There's a roll of paper up there. I'll see if I can reach it. Let me guess. Blank. Aha. Mystit Mansion. Niin, jotain ennen sitä, kun näitä tornit on rakennettu. Jep. Niin, siinä on sellainen. Ilmeisesti blueprint. Have we been to all of these rooms already? hetkinen. Onks tää nyt joku, mihin pitää It's kiinnittää the room huomioon? above us. The one we were just in. The laboratory? Yeah. Täällä, eiks mulla nyt That's täällä? the room we're in now. It must be. Kyllä. It's not labeled as anything on these plans, though. I think it already existed when this was made. That's the lake, right? I think that horizontal line might be the water level. It used to be a lot lower down than it is now. Music room. The grand. What's that thing in the middle? I think it's that big glass tube. The library. Niin se viekö se vitun Freya's room. lasisysteemi tonne stadiin. Joo. Study. Wait. I know what you're thinking. Se, mikä näkyy siinä hallissa, on se Niin. akvaariumi. And no, we never went in there. Niin, meillä ei ikinä ollut tossa stadissa. How did we miss it? A bedroom. Penny's room, I think. It's the aviary. The rooftop garden. That name makes a little more sense in this context. Jees. This seems pretty significant. Agreed. Kuitenkin pääs. Room label study is in the center. Ja onkohan meillä täällä vielä jotain löydettävää tässä kohdassa? Tähän meillä vielä klikkaa, nyt mä vaan katsotaan. Basements don't normally have windows. We're at the bottom of the lake. We must be. Right. But if that's the lake bed, why does it look like that? Like what? White, smooth, no plants, no anything. That's not what a lake looks like. Jahas. Are we? Did you notice how much light this room has? For a room with one candle? It's all coming through the window.
I'm pretty sure lakes are supposed to be darker at the bottom, not lighter. Why is there a room down here anyway? And why is it so much older than the rest of Tangled Tower? We still don't really know why people came to live here in the first place. Maybe they just wanted to get rich, like Pointer with his beetles. I feel like the Remingtons came here for the lake, for what was in it. It's empty though. More empty than a normal lake would be. It is now, yeah. Maybe we're too late. Okay. Let's head back up to the Grand Hall. I want to find that last room. Let's go. Hey, oh, let's go. No niin. Wow, it's dark all of a sudden. How long were we down there? This must be it. This thing goes all the way up. How are we supposed to get up there? Hang on, it's pitch black, but I think there's a switch. Pull it. Jaha, Oh sen god. Wanna go up? Ei, liivitaloon. Käydään pyörimään tänne. Jep. Vittu toi kuuluu kovalla toi ääni. Hidden Heart. Head. Lazarus Headistä. Siellä on Crab, siellä on se Snake. Näköjään joo. Sitten siellä on Battle Axe ja osin naga. Pinboard, hung up on one of the chains. Looks like there's a couple of things missing from it. Large central sheet of paper has been pinned to it. 4 lines have been drawn from gap in the center. Niin se toi on siitä vitun, se vitun, missä meni niitä numeroita. Niin Luultavasti joo. se lappu tosta keskeltä. Se varmaan pitää yhdistellä siihen jossain kohtaa. Who are all the people in this photo? Not sure, but it looks like someone didn't like them very much. Their eyes have all been crossed out. Studied wooden frame. Dust and looks like your soul. Accurate paste. It's the ambassador of mystic dimension. Joo, toi on varmaan Flora tosiaan vasemmassa laidassa. Vasemmassa laidassa mun näyttää kyllä sit Popilta. Se voisi kyllä olla sekin. Toi Felixi tuolla oikeella. Jep. Toi punahiuksinen on se lintunainen. Olisiko keskellä Fitz ja sit onks toi sitten se astronomi-tyyppi toi yksi. Ehkä. That photo is important. I'm sure of it. Another photograph. Their faces are all crossed out with some kind of black ink. Ja sanoi, että all eyes are black tai jotain. No, All I mean, 5 something I eyes just are black realized. sanoi siinä. Sally, Niin did we sanoi. meet any of these people here at Tangled Tower? Well, the woman on the left looks a little like Poppy, but her style is way different. And at Yeah. first I thought the guy on the top right was Felix, but now that I look at it, I don't think it is him. Okei, sillä ei ollut sen enempää mitään päättelyä. An axe and some kind of hunting rifle mounted on the wall. Honestly, doesn't look like they've been moved in a few years. I'm more worried about the third one, The third one? the one that isn't there. No niin, sit puuttuu yksi. Dragon? Snake? Worm? That's the one. Is that a crab? It's got a translucent exoskeleton. You can actually see its insides. Also, crabs normally have 2 claws, right? Not 3? Good. You sure we should be touching it? Grimoire, don't you think it looks familiar? Limbs of the creature can be rotated and the claws can be open or closed. Okei. Joo, ollaan me joskus nähty tuolla aikaisemmin, että pitää varmaan jotenkin tietoisia Joo, saa mä jotain. muistan, ettei voitatkin liikuttaa.
Niin tässä kyllä pitää olla varmaan joku, mihin tätä voi niinku... Jos noit liikuttaa tuolta nivelen kohdasta noita isoja. Ai niin, näin pystyy. Tää suostu menee näköjään. Onko kohtalaisen... Ettei saa kauhean tarkasti näköjään siirrettyä silleen. No, se ei varmaan ole mikään pixel perfect juttu varmaan ole. Ei jokko. Mä luulen, että meidän pitää tietää eka joku juttu ennen kuin voidaan tehdä tätä, koska eihän tässä niinku mitä helvettiä. Ainakin sanoo, että mulla on nähty tällainen aikaisemmin, mutta mä en tiedä vittu muuta. This crab really reminds me of something. That little wooden toy we found? Yeah, but I don't think that's going to help us. I think I've seen it more recently. I see it more recently. Onks meillä joku ite? Se näkyy siellä alhaalla noi vitun jutut. Vai oliko se tosta Children Bookissa oli? Jep, no tossahan toi on. No tollasen asentoon sun pitää laittaa. Eli toi on kiinni ja tonne yläasentoon ja sit noi on auki jotenkin. Joo, okei. It's got also crabs. Tää oli kiinni ja tonne oli ylöspäin. Mä en nähnyt tuon meni niin vitun pikselinossa. Okei. Se varmaan ehkä tiedät what you're doing. Kyllä sinne suuntaan ja sitten tuolla. Se oli jotenkin näin se. Ehkä ei se jokin... No se näyttää aika hyvältä. I guess that's wrong. I don't think we need What do you mean? We have all the information we need in our case file. This crab really... That- Yeah, I think I've seen it. Katsotaan. Vai olisiko tossa voinut katsoa tätä case filea? Se on niinku... Että sulla on tämä vasen käsi oli ihan väärässä kohtaa ainakin. Joo, se on suora ja sit toi nivel on vaan käännetty ja toi on tonne ylöspäin, joo. Is that a crab? It's got a... Also crab. Tää oli suora tää käsi ja sit tää oli vaan noin. Sit tää oli vähän yläviistoa. No ei tästä voi kääntää kun tolleen, se on pakko olla noin. Ja sit tää oli tällä. Aika lähellä varmaan. Ei näitä voi kääntää kauhean tarkasti muutenkaan. Perfect. What's this? Something somebody didn't want us to find. Crossbow. Jep, sillä se on poppi ammuttu sen perkeleen maalauksen läpi. Ei kun vittu poppi kun vittu. Freisesti, joo. Niin onko sitä käytetty sitä saatanan viinessiä tähän systeemiin? Katsotaanhan menee. Niin se on ammuttu sillä vitu. What is it? What is it? Was someone trying to hide it? From us? I don't know, but it looks incomplete to me. I want to know what happened to the rest of it. Where are the other parts? No mä luulen, että se rulla kuuluu. We found them already. No. Koska tännehän vois mennä esimerkiksi tää. Real thingy. I think that might attach the cross, but not this part. Eiks mä nyt voi nähdä sitä crossbowta uudestaan? Meneekö siihen se vitun se milloin oli lävistetty se yksi? Painoit varmaan siitä kohtaa, että miten kyrää. Mä painoin sinne yläreunaa, niin se ei ollut, se menee varmaan sinne alas. Mä en nähnyt mitä sä painoit. Mä painoin niinku tätä. No en mä tiedä vieläkään vittu. Ai niin, jos tota sinistä. Tot sinistä. Niin, meneekö siihen sitten vaan toi se rodi, metal rod? Toi. Tää. Niin, että onko se niinku, että se menee tonne ylös? I think that might attach the cross, but not this. Joo, ei. Mä en tiedä vittu. Joo, se mä painoin sit sinistä. Ja mä ollaan testattu nyt toi real thingia. Ja puuttuu yksi osa. Meneekö, onks tää niinku tää? Joo, niin varmaan. Niin kun siinä sanottiin, että siinä on ruuvi. Se on sininen alaosa, no niin se on toi. Kyllä on sniper. Ja siihen se menee se real thing, joo. Noin. Ja tohon menee se noin. Ja siinä on kunnon kodipyssy.
Kyllä. What do you make of it? Not sure. Let's keep an open mind. You don't think the crossbow is the murder weapon? Oh no, the crossbow is definitely the murder weapon. But that doesn't mean we've solved the mystery. No ei se nyt välttämättä kyllä definitely ole kyllä vieläkään ehkä. Some kind of fish and a bird skull? Kyllä se aika varmasti on, koska That's a huone bird skull. oli ollut lukossa. We're talking about a 15-foot bird here. Tornista. Well, how about we stop talking about it? Some kind of fish and a bird skull, I guess? If that's a bird skull, we're talking about a 15-foot... Well, how about we Niin, stop tuo talking? uusommat kyllä pettystä. Centipede? Millipede? How many legs has it got? Too many. Those aren't bird cages. Some of them are disconcertingly large. At least they're all empty. Are you sure that's a good thing? Who are all the people in this photo? Not sure, but it looks like someone didn't like them very much. Their eyes have all been crossed out. Paini ja vähän painon näitä toi polvuutelitään. You know, in any normal room, this thing would be my main concern. In here, though, it barely makes the top 3. Crumpled up paper. Is there anything written on any of it? Not really. It's mostly blank. Ryypskellyt viintä ja sit siellä on joku saatana Coffee otus. table, half-empty wine bottle, lamp left on. I'm gonna say someone's been using this room. Someone complacent enough to leave their notebook lying around. If the ambassador was located finally, can't say. Niin onks tää tehnyt sen Freijankaan tai laittanut Freijan tekee jotain systeemejä sen muuta? Niin, se vaati silloin edes niinku 5. ambassadorin finally, can't say it. Ja Took My Mystic Friend, niin se puhuu siitä sen vanhalla sukunimellä. Ehkä on experimented for spirit. Niin. Joo. Joo, onkaan täällä vielä jotain löydettävää. Ja siellä on se Is there anything written on it? tuo vitun metallin, se noin vittu. Tuo metallin lätsä tuo. An incinerator built into the wall. It's still pretty hot. Is there anything left inside? It's mostly ashes, but yeah, there's something. Just an as among the ashes several black buttons. Red colored scraps of fabric are still visible. Ja siellä on niinku nappeja sitten punaista ja valmista kangasta. Niin pitää sulkaa vaikka. Niitä näyttää sieltä sen yhden linnun sulalta. Niin, se mikä silloin kädessä siinä kuvassa. Someone's been using this room. I don't get it. This room is in the original building plans for the mansion. But nowadays it's some big secret? It's not a secret to everybody. At least one other person still knows about this room. The way the notebook was left out on the table makes me think it's someone who has the room all to themselves. Whoever it was, they left more than just the notebook. There's a whole design project on this pinboard. Feels like someone put quite a bit of effort into it. It's a shame there are things missing from it. I'm betting it'd make more sense if we could see it all together. That might not be impossible, you know. Okei. Mikä menee tohon keskelle? Joo, oli se... Siellä jossain huoneessa oli se... Onko sillä vaan tää building plans ja näyttää? Vai mikä toi pinboardi on? Mitä tää me vissiin katsotaan just. Joo. Mikä menee siihen Meillä keskelle? ei oo vissiin sitä vitun lappua täällä mukana, mikä mun mielestä siihen menis. Niin se, mikä on siellä. Ja siellä poppyn siellä jossain. Niin 1, 2, 3, jep. Niin kun siinä meni niitä vitun... Joo, niin meni joo. Mut tää sitten välttä olla se. Voikaan sen vitun paperin käydä nyt luuttaa vai onko se meidän vielä repus? Ei tästä pääse enää mihinkään. Oo.
Se on pakko olla näistä nyt jotain, mikä menee tuohon. Sit vaan niinku tää crowdboard. That doesn't seem We right. need something that could attack. Let's do it. Onko se tuo building plans? Niin ehkä. That's not right. Something that's been taped at the top. Ei. Otetaan niitä ekasta niitä vihjeitä. Ja minkä, siis joku piirustus, se on pakko olla. Niin, mutta voiko kyllä olla toi Tangled Over ihan vittu. Niin, no totta, se on sekin. That's not right. Something that's been taped at the top. Taped up. Up to the Onks top. toi Golden? Niin. Tätäkin That's not right. Something that's been taped at the top. Got taped on the top. Onko siinä niissä toisissa vihjeissä sitten jossain jotain teippiä? Onko se toi vitu Secret Research sitten? That's not right. Something that's been taped at the top, with lines drawn on top of it. Drawn on top. Tätä me katsotaan. Niin tohon on niinku teipattu joku, mikä pitäisi olla tossa. No onks tää sitten? That's not right. Something that's been taped at the top. That's not right. Something that's been taped at the top. Mitä helvettiä? Tämä. Tossa on se teippi kiinni. Kato niin. Niin ja tossa on noin pinpointit. No niin se on täällä. Tähän varmaan menee niitä tossahan vihjät sit puuttuu niinku ylälaita. Se on muuten tää. Ja siinä oli noit, se on toi. The painting from Freya's room and those sketches. Did Freya design Detective Hawkshaw's clothes? What kind of sense does that make? I don't think that's why Freya made that painting, but it may have been why somebody took a photo of it to use as reference. And as for those sketches of Hawkshaw, I don't think Freya actually drew them. It was somebody else, someone with less of a talent for art. Doesn't exactly narrow it down. Should we go ask Detective Hawkshaw about all this? I'm not sure. I still don't know what's really going on. Meillä on nää kaikki tuolta oikein. The murder. Time to solve this. Time to solve this. No niin, All right, break out the notebook. Time to put it all together. Let's start with this. It's an arrow for the crossbow, and it matches Freya's wound. It's the murder weapon. I'm sure of it. Despite the fact it doesn't have any blood on it, and it wasn't found anywhere near the crime scene. Mm-hmm. It was cleaned, then it was hidden. I don't think anybody expected us to get down to that room at the bottom of the lake. Okay, so Freya was shot by a crossbow. Where was it fired from? Olisiko se ammuttu sieltä? Niin, mutta miten se on kaatunut suoraan eteenpäin? Mutta jos on ammuttu sen edestä, niin oliko tossa reikä tossa taulussa? No en mä nähty sitä. Elikkä se on ammuttu tuolta sivusta. Ei kun above, niin. Jos on niin, no se on se reikä, mistä näki, niin se on mun mielestä se, niinku se vihje, joo, mitä tässä pitäisi käyttää. käyttää. Se on voinut ampua ton muijan läpi. Niin. It was fired from above Freya. Above, huh? Yeah, our diagram doesn't show everything. Let's add in the rest of the crime scene. The attic. Perfect hiding place. We even found a part of the murder weapon up there. Ja se The on reel was used pystynyt to pull the kelaa arrow sen. back up through the Joo. crack in the floorboards. Explains why we never found a weapon at the crime scene, I guess. The murderer must have dropped the reel in the attic. I'm guessing they were in a hurry to escape. En muista näin. The arrow was fired through the crack in the floorboards. Mä muistin, että se oli siellä. It's directly above where Freya was found lying on her back. Nope, doesn't add up. Would have missed her if she was still standing up by the painting. Ah,
No jos on maannut valmiiksi lattialle, en tiedä minkä takia. Niin Fire Diag, mut miten se on voinut ampua kulmasta tuolta? Ei mitään. Paitsi jos siinä on se riili, niin sehän se voi vetää se eteen ja laukasta sen. Mut miksi se olisi maannut siinä valmiiksi, sekin on hyvä kysymys. Niin, no jos se on ajettanut jotain maalia tai jotain, koska ei toi vittu, miksi toi nyt olisi Freja vasta Freya never was hit already by lying on her back before the arrow was fired. I think so too. No, jos on myrkytetty se Fallen kansasta tai jotain. Fallen unconscious. Something in the room caused Freya to fall unconscious. Paint fumes, ei varmaan ne. Silleen. No mut se voisi olla kyllä. Gramofoni, ei tuo gramofoni, no se on... Paint fumes. I'm not sure about that. Okei, se ei oo se. Me neither. Something in the room caused Freya to fall unconscious. Joo, tässä nyt vai on. Miten Flora mitä se olisi saanut? Niin, no en mä tiedä. Oliko se gramofonista jotain vitun musiikkia? The gramophone. Right. But the gramophone by itself can't do that. There was something in the gramophone, koska sehän There was on something in the erittäin- gramophone. Mm-hmm. Something small. What was hiding in the gramophone? Jaa, mitäs siellä olisi voinut olla? Mikä aiheutti sen? No ei kai näistä mikään. Golden Beetle, eikö se voinut aiheuttaa jotain? Mistä ääntä? Niin. Niin se ilmeisesti oli se, että se kräkkäsi. Niin. No mut se Golden Beetle on just Niin pitää, niin on se niin tosta. Hunter's research says it can emit an incredibly loud hiss when it feels threatened. Poppy and Fitz both said they heard a loud noise around the time of the murder. Neither of them had any idea what it was. This seems a little far-fetched. Is it really loud enough to knock someone out? No, I don't think so, not by itself. But don't forget, it was being amplified by the shape of the gramophone. I don't think we're purely talking about volume either. It might just be a particular type of frequency. This is getting kinda scientific. Since when do you know anything about the effects of Loppujen lopuksi oli weaponized Edmund audio Klausli, frequency? joka I käytti don't, Golden but Idolia. I think someone else does. Do you remember that statue we found in the music room? The hornet's playing. It's a pretty similar shape to the one on the gramophone. That broken glass isn't there on accident. This is someone's science experiment. Thinking about it, Pointer said he saw Flora was knocked out too. I guess they were both in range of the noise, although Pointer might have been lying. Personally, I think he was telling the truth about that. It's pretty clear a powerful frequency did pass through Flora's tower. Caused quite a bit of damage too. Niin, no, eli no, eiks se Asset Power Patpas, no eiks tää ollut tästä oli tuo lasi hajonnut. Niin, kyllä. That's not it. No, mitäs muuta oli haljonnut? No ai niin nää Freya's Fightingin, kato nehän on siellä samassa Joo, huoneessa. niin totta. Niin Those oli cracks kräkän. didn't appear out of nowhere. Freya's paints, the pink cassette tape, and the gramophone itself, they all sustained similar damage while they were in that room. That's some seriously powerful vibration, enough to crack metal, enough to knock someone out all the way across a room. Yeah, that's the one thing I don't get. If the frequency was so powerful and had such a big range, how did the murderer pull it off? Wouldn't they have been in range too? Think about it. They can't have been much further away from the gramophone than Flora was. Niillä They Air protected themselves. Niin, niillä They Air protected themselves. How? How handy. These are some pretty heavy-duty earmuffs. I think they'd be enough to block out the sound. Right. Let's go over everything from the start. 1. Freya is painting Flora's portrait. They're listening to music on the gramophone. 2. The murderer is hiding in the attic, wearing earmuffs. 3. The golden beetle starts to emit its hissing noise. Hold on. How did it know?
Yeah, what triggered it at that particular moment? Pointer's research said it makes the noise when it feels threatened. I'm not sure. Maybe something in the music? Maybe. 4. Freya and Flora are both knocked unconscious by Niin kun sä sanoit, että sä näkit Freya ton lands Floran on niinku her back. makamassa She maassa drops the siellä. brush and Niin, pallet by her side. 5. The murderer fires the crossbow directly downwards. 6. The arrow is pulled back up on the reel. 7. The murderer leaves the attic, presumably. 8. The door is kicked down. Fitz and Poppy enter the room. Vittu, on kyllä monimutkainen suunnitelma ollut murhaajalla, täytyy sanoa. There's something bothering me. What? I just want to check something. Let's go back to the crime scene. Pimeät. Tuo. Tähän se nyt haluu nähdä tästä. Vähän hölmöä, että se niinku antaa nää uudestaan. It's dark. Suuri tiis. The plant. It's in the book. What? Look. Niin me jossain kohtaa ihmeteltiin kans vissiin. Joo, mutta tätä ollaan käytetty jo. Niin. Onko se sitten tuo painting itself tai tuo grammari? The answer is in the painting. I'm sure of it. Tää vaan antaa näitä vanhoja, mitä meillä on jo niinku. Joo, kyllä me pitää tohon löytää joku, joo. Pitääkö se vaan puuttua tai muikkeli? Joo, mä just puhuin sille, niin tulee tää. Tuolta puuttuu tuolta alareunasta toi yksi. Joo. Me pitää saada se jollain vihjellä. It's dark. Onko se noin, kun on reittynyt noin vitun lakanat tai jotain? Joo, mä klikkasin niitä. It's dark. I can see the stars. I can see the stars of the future. Ja sit tulee ylös, kun se on se. Kun mullakin paistaa vähän aurinkonäyttöä, niin Jukkasen vaikea nähdä. Se sanoo tässä. The answer is in the painting. I'm sure of it. Pitäis me katsoa sitä tarkemmin. Tuon mukaan siellä pitää olla 2 kasvia, mutta ei kuin 1. Se on kyllä ihan totta. Se niinku, se oli jossain I tuossa. can see the stars. I can see the stars. I can see the stars. Mitä helvettiä sä haluat, että mä klikkaan tosta? No kysymys. Onks toi vitu viinipullo? Missä on viinipullo? No en mä tiedä. Se on taulun lähellä. Nää on vaan nää paintingsit. Onko se toi sitten toi vitu itse toi paintcrush tai joku näistä systeemeistä? Freya, did you leave us a clue? Tää edelleen sanoo nää. Tai miksi tää antaa niinku... Darkest blood is the black in the wood. Okei. Ilmeisesti on vasta missing clue. So what's bothering you? Something that's not here. The thing we didn't find. We know she was holding it during the painting. Flora's inked feather? It was here. In this room. Where'd it go? Kysymys. Niin toi. We found it somewhere else. Se on poltettu sinne. Somewhere else. Se on se poltettu se. Se on täällä. We
were a little too late to save it. So it was stolen from the crime scene and ended up in the incinerator down in the study. Someone wanted to destroy it, I guess. But how? How was it stolen from up here in Flora's tower? Presumably, Flora dropped it when she fell unconscious. Yeah, and then what? The murderer couldn't have stolen it if they were up in the attic. So the question is, how could they steal something from a room they weren't able to access? The final clue about the crime scene. Freya left it for us right here. Oliko se siellä Floran munan sisällä? En tiedä, vittu. Niin, onko se ollut? Ei, mut siis Final Clue on se pakko olla tossa. On pakko olla tossa. It's not quite a photo, but still, it's an image of the crime scene recorded just before the murder. If only she'd finished it, then I could be totally sure. It's true she never finished it, but she did intend to finish it. Meaning? We know more about the painting than what Freya actually got down on the canvas. How did Freya show her intention for the painting? Joo. Pitää aika katsoa tätä. Mulla ei tuu muut mieleen, että noin vuoret tossa takana näyttää vähän siltä, mitä on tässä. Niin. No, kokeile sitä vaan. That's not it. But that's not it. Täällä jotain. No, onko toi damaged photo? That's not it. Lintu tai jotain, en minä tiedä. For this page. No, onko se toi? Niin, en tiedä. No, onko toi Prussian paletti, mutta en minä tiedä. Ei se voi sekään ollakaan. Freya prepared all the colors she was going to need before she started painting. No joo. Jaa. Black paint. Se oli just maalannut ton... Se on maalannut tota punaisen maalannut. Niin punaviimeitteeksi, niin. Niin, ja sitä on viimeksi tossa pensselissä. Toihan ei oo. Flora's Head on yksi vaihtoehto. Sketch. Tätä kyllä kusella.
Onko se solvannut jotain mysteeriä? Mitäs tiedät? Täällähän itse fucking puzzle, Harry. Joo. Mitä toi window Niin kato, kun tätä ei oo täällä. Niin. Tätä enää. No, joo. Niin. Vittu, mitä siellä vikas rullas nyt on? No niin, The black paint was going to be used to paint the sketch of something sitting on the window. Niin. The black paint was going to be used to paint the sketch of something sitting in the window. Almost. Maybe just change one thing. Which was part of... Yeah. Flora's dress. The black paint was going to be used to paint the sketch, which was part of Flora's dress. Nope. Ei. The black paint was going to be used to paint the sketch dropped by the ink-dip bird. That's not Joo, right. se ei oo todellakaan. Toi on oikein. Mutta onko se sitten, että black paintia on käytetty? Onko se sitten joku muu näistä? Brown and gray paint was going to be used to paint the sketch of something sitting in the window. Almost. Joo, se on toi väri on väärä. Onko se sitten toi blood, kun se on jäänyt kesken, niin... Nee. Blood in the brush was going to be used to paint the sketch of something sitting in the window. Almost. Maybe What? just- Did Freya plan to paint something to the bottom? No jees, no me tiedetään se jo. Millä värillä se on? No, se was mistake. Laitat sen punaisen vitun värin ja was a mistake by. Ei se siis... Tää on oikein, tää väri on väärä. The blood was going to be used to paint the sketch of something sitting in the window. Almost. Maybe just... Joo, kyllä me tiedetään, että se on sinne. No mitä helvettiä? Mä en nyt oikein ymmärrä tätä. Onko sitten brown and gray? Brown and gray paint was going to be used to paint the sketch of something sitting in the window. Almost. Maybe just change one thing. Mitä vittua?
yellow paint Se oli is keltainen. going to No be niin, used se on to ainoa mitä paint käytetty the noista. sketch of Niin, no, something niin, no se sitting on in the ainoa mitä window. noista ei ole käytetty. Se oli se vihje. Something in the window. Oh. Ja se on varmaan, että onko se tää potted fruit. Mulla meni jo ohi. Et mikä siinä something yellow in the window Flora Stover, niin se on tää potted niin, fruit, joo. eiks niin? Niin varmaan. That's Joo. not it. Okei. Onko se toi toinen potted flower? Niin. Niin. Se näytti ihan kasvilta nimittäin, kyllä se, että se on pakko löytyä. That's not Ei it. se toi. Something yellow in the window. Eikö se... Siis se on tää, toi oikeanpuolimmainen toi kukka. Niin. Joo. Vai onko se vitun muna ollut siellä? Niin. Ehkä. That's not it. No ei näkee. Mistä toisessa? Onks toi Hornstad? Se on hienoa, en minä tiedä. Mikä? Toi Hornstad, eikö se on vähän keltainen, mutta ei. Eikä se nyt se. Tuolla on yksi keltainen höyhen kyllä, mutta... Niin. Mitä, kun siinä oli tiskisketch ja se oli siitä kasvista se kuva, niin miten se voi olla sitten yhtäkkiä jotain muuta? Oho, väärä. That's not it. No mikä vittu se on? Vittu gramofoni. That's not it. Something yellow in the window of Flora Stover. Eikä se muka ole tämä? That's not it. Vittu ei näköjään. Ei näistä on niinku mikään keltainen. Onko se vittu tää Riina? That's not it. No vittu Golden Beetle. Niin muuten, hyvä idea. That's not it. No jos sekään. No Birkbuukki, siinä oli se kasvi vittu. That's not it. No vittu ei se saatana. No onko se joku Freyan drawingi vittu, joku niistä vittu. Floras drawing. That's not it. That's not it. En tiedä, mutta mitä helvettiä. No näin on käytetty keltaista. That's not it. Mutta eihän se pitää vittu enää That's ole not it. siellä. What? Something yellow in the window of Flora's room. No, pitääkö tuot painaa nyt eka tota painted portraitia tuosta? No niin onko se tää? That's not it. Saatana, mitä helvettiä. Siinä ikkunalla jotain niinku. Niin, mutta vittu kun me ollaan painettu nää kaikki. Jep. Vittu, mitä? Oho. On nää linnut. What? There she is, our little thief. How long has it been there? Ai niin oliko se jotain vakoillut noin jotkut linnut? She Nee. did, Ahaa. but she's a very good listener. Oh god. Well, now, I think this has quite served its purpose, don't you? Jaha. On Penelope. Why did you... It's Penelope, if you don't mind. But before we begin, isn't there a certain formality demanding our attention? Jaa, mitä tehdään? Sidotaanko kädet vai jätetäänkö sitomatta? En tiedä. Onko sun kolikko? Heitetään kolikkoa. Tää on tästä jännittävämpää. No. Klaavaan tie her hands ja kruunan leave her untied. Saatana. No niin. Sitten tuli kruuna. Eli leave her untied. Joo. I'm afraid I have to insist. It's to the benefit of us all, I assure you.
Something study to tie her hand. Okei, no ne on silti ilmeisesti. Jaa, milläs me voidaan sitoa sen kädet? Real thingillä. No tällä varmaan joo. Lovely. Now, tell me, what was it that drove you this far? I'm ever so curious. Mikä on meidän niinku tää motiivi? No justi se. En mä tiedä, että minkä vittua se Freijakin oli jotain perseilemässä vissiin, et en tiedä sinäkään saatana. No sitä justisee sitten. Freya. Is that right? Interesting. Why did you do it, Penny? Vaikuttaako jotakin loppuun tää? Absolutely nothing. So, what? You just hated her indiscriminately? Freya Fellow was an inspiration to us all. She was possessed of a great energy, the volition to create something from nothing, the willpower to walk beyond her boundaries. She was truly free. Everything could be. Jaa. You know what? I just realized I actually have no idea who Penelope Pointer really is. Weird, isn't it? Considering we've met her, what is it, 3 times now? Exactly. How do we know this one isn't a disguise too? You think you've already hollowed us out, don't you? Only a few short hours at Tangled Tower, and you feel like you've got everyone sussed. Unearthed every single one of our secrets. Nothing but bullet points for your notebook. Go on, indulge me. What does it say in your notes about Penelope Pointer? Jaa. No, eikö mä ollut vähän sitä mieltä, että niin silloin oli jotain grudgea vittu, niin olisiko ollut sit lonely tai jotain vittu. Niin. Se on ainoa. Kolmion draamasysteemi. Niin, no se on ainoa mitä mä niin. En mä nyt voi sanoa sitä murhaajaksikaan suoraan ja silleen täysin mysteeriksikään, että mä oon taas siis lonely. Suppose I can't argue with that, can I? Penny, we only know what you choose to tell us, so why not help us out? Very well. Penelope Pointer is actually not very important at all. She pales in comparison to those who came before her and to those that came after. Living at Tangled Tower, it is very difficult to attain the levels of self-realization you probably take for granted. You sure this is a Tangled Tower thing and not a you thing? Perhaps you didn't notice. Not one of them is happy, not one. So why stay? Why not just leave? I thought she did leave. Penny, you said you traveled, didn't you? I did. Many times I've walked away. Did not help me. You saw the family tree hanging in the grand hall, did you not? Yeah, it lists a bunch of people who don't live here anymore. A bunch of people who don't live here anymore. I couldn't have put it better myself. My mother, for one. My father, too. The other 2 Remingtons. Poppy's mother, Primrose. And her brother, Richard. And Fitz's father. That's 5. 5 people that might have lived here, but don't. And that was the first question I wanted answered. You wanted to know where they'd all gone? More than that. I wanted to know if I belonged with them. I have no place here. Not among the Fellows, the Remingtons, or the Pointers. But I felt there must be a reason why everyone else left. Some common purpose they all shared. Perhaps it could be my purpose too. So, what did you actually do about it? Nothing I could do, at first. Nobody would tell me anything. The more questions I asked, the fewer answers I got. Then, I found it. I was 19. Same age Freya is now. Found what? Niin. Onko se nyt tuossa stadion sitten? Varmaan joo. Study. The one hidden in the middle of the house. It's right next to her bedroom. I'd hear voices at night. Deep ones. And the strangest
thing. The wall behind my bed would get incredibly hot. For hours on end, the paint would peel, wallpaper wouldn't stay up. I thought I was cursed. I thought it was something trying to break through. Eventually, I couldn't take it anymore. I found my way in the same way you did. Once you know it's there, it's simple. So, you got into the study and found the incinerator. That must have been a relief, right? It was still warm when I found it. Then, I looked inside. Okay. Let's see how thorough you've been. Tell me, do you know what a misted is? Misted? Mystidit oli niitä, rakensi tän paikan. Ennen Remingtoneja tai Remingtoneja jomminkummin. Eikö se niin mennyt? Mistids? Sure, yeah. You're more observant than I thought. Sorry, what are we talking about? It's a collective Ei term. tuolla ole mitään väliä, Before mitä my tossa time. valitsi. Birds, insects, amphibians, anything living off the lake water. The mutation can take several generations, or it can happen overnight. Wait, mistids? Like cryptids? Like Bigfoot or whatever? A little egregious, isn't it? I suspect that was an intentional parallel. The main difference being mistids are perfectly real. They're just kept secret. Or at least, that was the original plan. As it happened, some got out. Quite a few got out. How do you know all this? When I entered the study at 19, I found a single object that rather changed my life. Something which answered my questions while at once creating all new ones. Something Penny found in study that answered her questions. Tässä on ainakin tää, missä on näitten Eikö se ollut se Freyan paintingi siitä vitun vuoresta? Eikö se ollut siellä stadissa? Se. Niin on siinä keskellä. Niin, eikö tää ollut siinä keskellä? That's not it. That's not it. Tää Secret Research sitten. That's not right. Notebook. Ei se kyllä tää voi That's olla. not Hei. right. Ei. Täällä on nää. The 5 missing family members standing together. Niin, koska noi on ne 5, mistä ne puhuu. Calling themselves the ambassadors of Misted Mansion. So, the house was renamed from Misted Mansion to Tangled Tower? Rightly so. The age of Misted Mansion is long past. When I looked inside the incinerator on my first visit to the study, I found nothing but ash. The afterimage of a bygone era denied to me in its entirety. The study, the room at the bottom of the lake itself, all empty shells. I felt my only hope lay with the ambassadors. If I could find them, maybe they'd share the family history that Flora and the others were trying so hard to forget. How did you track them down? It was tough. They'd taken almost everything. Books, maps, charts, the creatures themselves, all lost, taken away or destroyed. But I got lucky. I got a lead. I found one, and he led me to the rest. And? What happened? Why'd you paint out all their faces? They didn't help you either, did they? 19-year-old me had imagined they'd all left with a mission, a unified purpose. But they hadn't. They were, in fact, every bit as fractured as the people that still live here. Most of them had left tracking escaped mystids. Some claimed to be researchers, others little more than hunters. All 5 completely useless to me. Even your own parents? Eventually, I returned to Tangled Tower. I had nowhere else to go. Considered giving up. But instead, I made a decision. There was only one person at Tangled Tower still of interest to me. My dear Uncle Pointer had suddenly made a show of taking up astronomy.
A fairly superficial charade. I don't think many people were fooled by it. But I knew it wasn't just a falsehood. It was a mask. Pointer had found something from the era of Misted Mansion. Onko se nyt sit toi Golden Beetle? Kai se. So, where did he get the beetle? I cannot be sure. But I theorized that he received it in the post. In the post? From who? Who can say? Someone outside Tangled Tower. But the thought that he would be in contact with such a person, all that time, I decided to take what was owed to me. So you stole it. Stealing the beetle turned out to be only the first step. Upon realizing it was gone, Pointer made little effort to disguise his frustration. I asked what was bothering him. He foresaw no risk in sharing a little of the truth with his niece. He told me he'd lost a rare treasure, something he'd been keeping safe. I suggested, innocently, that perhaps it was not lost. Perhaps it had been stolen. He was very ready to believe he'd been the victim of theft. When I offered to call in a private detective, he jumped on the idea. She arrived the next day. Hawkshaw prides herself on punctuality, as you know. Why, though? Why go through all that? The name, the costume... Mut miten vitussa se on samaan aikaa tuolla talossa? Toi Penelope. Niin. Mitä helvetti, kun tää on se lintunainen, eiks niin? Niin. Niin miten me ollaan voitu yhtä aikaa sitä niinku kuulustella? Well, that was one of the advantages. Pointer was in such a desperate state, he was finally willing to share some of his secrets. On the second day, Hawkshaw explained she needed to be able to search the secret laboratory. Pointer gave in, and gave me the code for the harp statue. Reluctantly, but still. So, you stole Pointer's research? I would have done, if I'd found anything worth stealing. But he had made remarkably little progress, barely scratching the surface of the beetle's true mystery. Which is? She carries an exoskeleton approximately 90% identical to gold. But it's not the 90% I'm interested in. Did you ever question what exactly makes the water here so unique? Before Misted Mansion was built over the lake, before the lake was even a lake, Lord Remington and his wife built a small structure here, a research station, supposedly. Fast forward 2 or 3 generations, and as you saw for yourself, it's been mostly cleared out. The ambassadors took everything when they left. And everything they didn't take was burned in the incinerator. However, possessing additional insight, I found something the others had missed. It's not much, but I have what I need. So, why isn't this the end of the story? Why did you stay? Why did you kill Freya? Vittu. The Will of Freya Fellow. What? Simply put, Freya was too good for me. It's my fault. I pushed her over the edge, unknowingly, but still, I take the blame. What are you talking about? Did you know I based the design for Hawkshaw on something Freya painted? No joo, se on tämä, eiks niin? Niin kai. That's right. I had assumed it was purely abstract. I just thought it had a good energy. I later discovered it was a figure of some kind, something from Freya's recurring nightmare. For all her vitality, I think Freya was probably the most troubled of all of us. She was desperate to leave Tangled Tower, but she couldn't just walk away. For quite some time, she'd been trying to break into Pointer's laboratory. Freya and her friends were halfway through deciphering those symbols on the harp statue, I believe. Why did she care about getting into Pointer's lab? That's exactly what I wondered. At first, I thought perhaps she just wanted to free the beetles. She has a fondness for them. What Pointer was doing upset her significantly. But in fact, I think it was something else. I think she wanted to free
Fiona. The real reason Freya was unable to leave Tangled Tower is that she could not get Fiona to agree to come with her. We're now firmly in the realm of speculation, but I think Freya felt that exposing the deadly secrets of Tangled Tower, not just to the rest of the family, but to the world, would compromise all three families, and perhaps, somehow, free Fiona from the shackles of her inheritance. That was her plan anyway, but something happened before Freya could find her way into Pointer's laboratory. She found her way into your study, found your notes, found that photograph. I'm willing to bet she put it all together quicker than we did. So she worked out what had happened to the 5 ambassadors. Specifically, what you'd done to them when they refused to help you. Freya had made a promise to paint Flora as a birthday gift, a parting gift no less. She'd be in a locked room, several hours away from her friends. It was my best chance. But why hide in the attic? And why bother with the beetle at all? The beetle in the gramophone wasn't for Freya. It was for Flora. She didn't deserve to be involved. She suffered enough. I couldn't get Flora out of the room, but if she could be unconscious, then she wouldn't have to witness anything. Why the knife? The illusion of the painted knife with the blood. That was for Fiona. And Poppy too, I suppose. Give them something to focus on. You mean it distracted them while you made your escape? It helped them cope. The very idea of something abstract, something supernatural. I believe it made things marginally less painful for them, initially. Worked on you, too. So why are you still here? Why not take your first chance and leave? Well, I've been waiting for an opportunity to get my beetle back. I'd really rather not leave without it. Wait, it's still here? It's still inside the gramophone. Oh shit. Oh shit, we got fucked. What's going on? Poppy, they are both awake. I can see. You two all right? My head hurts. What happened to us? You were both unconscious. 14 minutes by my count. Really? You're both fine. No injuries. Was it the beetle? In the gramophone? I heard it through the ceiling in my room. The exact same sound we heard before the murder. I guess it must have been. So how did we get down here? What happened to Penny? Fitz saved both of you, obviously. When I reached Flora's tower, you were both unconscious, and Penny was crouched down beside you. She had her crossbow on her, but who knows? She may have just been checking you were both asleep. Did you know that she was the murderer? Poppy and Fifi suspected her. Apparently, they were pretty close to solving it themselves. Fitz did not want to believe us, because he liked Penny. A lot. But what happened? Fitz, what did she do when she saw you? She jumped out the window. What? Did she survive? She did. I heard something land in the garden outside my room, but by the time I got out there to check, she was already gone. Hang on. Poppy, why do you have Penny's hat bird? She left him behind. I found him sitting on the floor in the aviary, all by himself. Poor little thing. The mean lady didn't care about you at all, did she? No, she didn't. I apologize. Poppy seems to be under the illusion that the bird can understand human language. So, Penny got away. I'm afraid she did. We had Sehän suspected ymmärtää. she might try to escape. I was stationed here by the lake's edge. I proved to be an ineffective guard. She took the boat. Did she take the beetle with her? How do you know? It's right here.
It was still in the gramophone. I guess I scared her off before she had a chance to take it. Poppy, what are you going to do with it? Are you going to give it back to your father? No, I'm not. It doesn't belong to anyone. So, I'm going to put it on the ground and never bother it again. I think that's what she would have wanted. Se oli siinä. Semmosta. Okei, nyt mä ehkä ymmärrän sen, että miksi se viimeiset puoli tuntia tässä pelissä vähän lörähtää tässä. Olipas omituinen loppu. Mitä helvettiä? Murder pääs haneen ja tolleen noin. Olipas... Mä en tiedä voisiko sitä voinut tehdä jotenkin silleen. En mä usko, että... Vähän tuntuu, että ei. Onks tää niinku, että pelataanko sitä jatko-osaa tälle pelille? Ehkä, en tiedä. Tai sitten aika ja budjetti loppunut kesken, niin piti vaan paskaa laittaa. Jo, nyt mä ymmärrän sen arvostelun, että viimeiset puoli tuntia tästä pelistä lörähtää. Mä oon ihan samaa mieltä. Mitä helvettiä? Tää loppuratkaisu oli muutenkin jotenkin todella typerä. Okei. Oli sit sen pituinen se. Loppu niinku sille sormiin napsauttamalla tää pelistä. Goodbye Golden Beetle, Golden Idol. Niin, tässäkin oli Golden. Läis tässä lopussa vielä jotain, onks tässä joku... Ei. Okei. No se oli sitten se. Niin kuin kaikkien pelin lopussa, niin mikä on arvosana? Se 7,5 voi olla ihan... Mä oon siinä antanut tälle nyt 7,5, mutta nyt tää loppuratkaisu oli kyllä niin perseestä. Mua on ihan niin paljon häirinnyt, mutta... 7 ehkä. Joo. Ei tää niin hyvä ollut kuin ne 2 aiempaa, että... Ei. Tässä ei sanonut niin hyvin, kun tää niinku periaatteessa tää peli päätteli sun puolesta näitä asioita. Sä et saanut niinku ite silleen miettiä, niin se tässä oli paljon huonommin tehty. No joo. No, saa nähdä minkälainen se ensimmäinen osa, onko se yhtään parempi kuin tää. Joo, se oli sen pituinen se. Sen pituinen se.